mainiota iltapäivää kaikille lasten ja nuorten harrastamisesta kiinnostuneen. tervetuloa siis tähän raportin julkistamistilaisuuteen ja, ja, kiitokset nuorisotutkimusverkostolle, itse asiassa sen osaamiskeskukselle OSKElle, joka, joka on tässä ollut tausta, taustamoottorina tämän raportin tuottamisessa. Mun nimi on Paajasen Minna ja mä olen Helsingin kaupungin projektipäällikkö vastuullani liikkumisen edistämisohjelma kaupungilla. No, tämä aihe on mulle, en nyt voi olla sitä sanomatta, mutta valtavan tuttu. Mä olin ennen Valtion liikuntaneuvostossa pääsihteerinä ja olen tätä asiaa eri tutkimusten ja raporttien ja arviointien kautta monta kertaa läpikotaisin yrittänyt pohtia ja ymmärtää, että mistä, mistä on kysymys, kun puhutaan lasten ja nuorten yhdenvertaisesta mahdollisuudesta osallistua ja harrastaa. Meillä on kaksi tuntia aikaa ja tilaisuus kulkee siis seuraavalla tavalla. Ensin kuullaan opetus- ja kulttuuriministeriön tervehdys. Mä aion itse tähän alkuun myös muutaman ajatuksen virittää. Sen jälkeen kuullaan tutkijoita. Nuorisotutkimusverkostosta, eli kuullaan itse asiassa raportin tulokset ja sen jälkeen on pari kommenttipuheenvuoroa ja tarkoitus keskustella tästä reippaalla tavalla. Eli meillä on Naantalin kaupungista sekä Kuntaliitosta pyydetyt kommenttipuheenvuorot. Tota, mutta ennen kuin lasken Eskon, Eskon lauteille, niin mä yritin hahmottaa itselleni muutaman asian, mitkä minua tässä aiheessa kiinnostavat, ja varmaan ne kiinnostaa montaa muutakin ihmistä. No, ensinnäkin havainto yksi. Minusta tuntuu, että me tiedetään tästä lasten ja nuorten harrastamisesta aika paljon tällä hetkellä. Meillä on kouluterveyskysely, meillä on valtakunnan koululaiskysely, meillä on liitututkimus liikunnasta, meillä on erinäköisiä kuntaraportteja, meillä on nuorten vapaa-aikatutkimus, meillä on nuorisobarometri, ja musta alkaa välillä tuntua siltä, että eiköhän me tiedetä jo riittävästi, että me saataisiin jotain aikaan. No, toinen havainto, mikä itseäni tuntui pohdituttavan, niin on se, että en tiedä, onko kovinkaan montaa aihetta, josta olisi näin yksimielinen tahtotila tehdä sille jotain kuin lasten ja nuorten harrastaminen. Eli puolueille, kunnille, valtiolle, niin kaikki haluavat ratkaista kysymyksen, että kuinka me taataan harrastusmahdollisuudet jokaiselle. Siitä on kiistaton yksimielisyys. No kolmas, mikä on ehkä se, mikä minua eniten mietityttää, että meillä on tosi paljon toimenpideesityksiä ja suosituksia tehty tästä aiheesta. Eli meillä on istunut työryhmiä ja meillä on ollut kehittämishankkeita ja Tutkijatkin ovat suosituksia sanoneet. Eli tunne siitä, että ehkä me jopa tiedetään, mitä meidän kannattaisi tehdä. No neljäs mun havainto on se, että tähän myös kohdennetaan aika paljon rahaa ja resursseja. Et kohdennetaanko riittävästi, se on toinen kysymys, mutta muistan omalta työuraltani valtion arvioinnin, jossa todettiin, että noin parisataa miljoonaa vuodessa valtiokin tähän aiheeseen laittaa. Kunnat laittavat varmasti yhtä paljon, en varmaan ehkä enemmänkin, en osaa siihen ottaa kantaa, mutta että on hanketta ja on projektia, että mikä tässä onkaan sitten se olennaisin kysymys ja mikä tässä niin kun itse asiassa ei sitten toimi. No se viides on oikeastaan kysymys, jota mä huomaan pohtivani joka viikko, ehkä jopa joka päivä. Mitä tarkoittaa harrastaminen? Jos lapsi käy lukemassa kerran viikossa kirjan Oodissa tai käy kävelyllä päivittäin luonnossa, niin kelpaako se meille harrastukseksi? Et jos me Helsingissä ollaan jopa lukemissa joidenkin tilastojen mukaan, että 100 prosenttia harrastaa, niin minä ainakin pohdin sitä, että mitä, minkä asian me kelpuutamme harrastamiseksi ja minkä asian me emme kelpuuta harrastamiseksi. Eli kaipaisin vähän selkeyttä siihen keskusteluun. Näillä saatesanoilla mä kutsun Esko Rannon tänne. Esko on mun entinen esimies ja monet kamppailut olemme yhdessä käyneet useimmiten samalla puolella ja tuota, Esko, sanon vielä sen verran, että Eskohan on tärkeä ihminen tämän aiheen parissa, koska hän varmasti tekee kuntien ohjaamisen kanssa työtä, tutkimustiedon tuottamisen kanssa työtä, mutta myös vastaa näiden liikunta- ja nuorisoavustusten kohdentamisesta osaltaan, eli, eli on avainasemassa muuttamaan näitä käytäntöjä. Tervetuloa Esko. Anteeksi, että mä vein sun aikaa. Ei Kiitos Minna. Joo, mun nimi on siis Eskoranto ja olen opetus- ja kulttuuriministeriössä nuoriso- ja liikuntapolitiikan osaston ylijohtaja. Titteli on ainakin riittävän pitkä. Mun osaston vastuualueena on siis liikunta-asiat, nuorisoasiat ja opintotuki. Ja olen tämän harrastamisen kanssa ihan samaan tapaan kuin tuo Minna elämäni eri vaiheessa ollut aika paljon tekemissä. on ollut ison kansalaisjärjestön pääsihteeri ja olen ollut valtion liikuntaneuvoston varapuheenjohtaja ja Helsingin kaupungin liikuntajohtaja ja nyt sitten ministeriössä ylijohtajana kohta viisi vuotta. Mulla on ollut tilaisuus tutustua tähän raporttiin etukäteen, mutta en aio kommentoida sen sisältöä, vaan ajattelin tässä alkupuheenvuorossa tuoda vähän tämmöistä niin kuin ministeriön yleisempää näkökulmaa tähän aiheeseen. Mullahan oli tilaisuus viime vuonna myös vetää tätä opetus- ja kulttuuriministeriön harrastamisen strategiatyöryhmää, jota tässäkin raportissa on yhtenä lähdeaineistona käytetty. Ja kun Minnalla oli viisi pointtia, niin aina pitää panna paremmaksi, että mulla on kuusi. Ja tota, mä aloittaisin ihan semmoisesta niin isosta filosofisesta kysymyksestä kuin jokaisen lapsen ja nuoren oikeusharrastamiseen. Kyllä me niin ministeriössä ajatellaan niin, että jokaisella on oikeus merkitykselliseen elämään, ja merkityksellisen elämän yksi elementti on mahdollisuus harrastaa sellaisia asioita, joita pitää itse tärkeinä ja hyvinä ja mukavinakin. Ja sitten kun me ollaan katsottu näitä harrastamislukuja, niin asia on juuri niin kuin Minna sanoi, että monesti näyttää siltä, että joillakin jo, mittareilla jopa kaikki harrastavat. Ja la, tietyissä lasten ikäryhmissä ollaan aika korkeissa prosenteissa siinä, että kuinka monella se harrastus oikeasti on. Mutta sitten voi niinku sitä kysyä, että saako ne harrastaa juuri semmoisia asioita, mitä ne haluavat. Ja sitten tässä keskustelussa helposti jää huomaamatta joitakin katvealueita. Ja esimerkiksi itselleni, vaikka nyt mun piti se tietää, mutta oikeastaan se sitten tuossa ministeriön harrastamisen strategiatyön yhteydessä niin lopullisesti valkeni oli se, että esimerkiksi tuolla nuorten aikuisten puolella on, on paljon semmoisia katvealueita tässä harrastamisessa. Että me puhutaan helposti näistä, vain näistä la, kouluikäisistä lapsista ja sielläkin on paljon tehtävää, koska perheiden eriarvoisuus ei ole viime aikoina ollut ainakaan kauheasti vähenemään päin. Mutta näyttäisi, että meillä on aika paljon, ja voisi olla jopa vielä enemmän tehtävää nuorten aikuisten puolella, jossa elämäntilanne on monesti niin kuin hyvin haastunut tämä on niin yhtenä näkökulmana, että kaikkien oikeus harrastamiseen ja niin, että katsotaan sitä nuorten ikäluokkaa ihan tarpeeksi, tarpeeksi vanhoihin ikävuosiin asti, aina sinne 25-29 ikävuoteen asti. Tämä niin ensimmäisenä näkökulmana. No toisena näkökulmana sitten tämä harrastamisen hinta. Sitä me ollaan tuon Paajasenkin kanssa yhdessäkin jo joskus painiskeltu ja selvitelty. Ja sehän on niinku ongelma. Ja sikälihän tämä nyt nuorisotutkimusverkoston tekemä, tekemä tutkimus tai selvitys tai raportti, miksi sitä nyt kutsutaankin niin on, kohdistuu niinku ihan oikeaan asiaan, koska siinä on katsottu tämä kuntien tilannetta. Ja kyllähän niinku kunnat ovat kuitenkin aivan avainasemassa tämän harrastustarjonnan ja myös tämän harrastamisen hinnan näkökulmasta. Riippuen toki hieman siitä harrastamisen muodosta, mutta kunnat hallitsevat esimerkiksi liikuntapuolella, liikuntapaikat aika suvereenisti päättävät niiden hinnoittelusta. Myös nuorisopuolella on kunnilla paljon nuorisotiloja, kulttuuripuolen tilatarjonnasta merkittävä osa on kuntien omistuksessa ja niin edelleen. Eli se hintapolitiikka, mitä siellä harjoitetaan, niin sillä on iso vaikutus tähän, tähän harrastamiseen. Plus sitten sillä, miten avustetaan niitä paikallisia järjestöjä ja, että ne järjestöavustukset voitaisiin pitää niin kuin riittävällä tasolla ja että, että tuota, sitten se myös kohdistuisi sellaiseen toimintaan, jolla on oikeasti merkitystä harrastamisen edistämisessä. Mutta sitten tietysti samaan hengenvetoon pitää tunnistaa se tilanne, mikä kunnissa tällä hetkellä on. Näyttää siltä, että tältä vuodelta tuota Minnan työnantajaa lukuun ottamatta kaikki muut kunnat tekee negatiivisen tilinpäätöksen. Ja sitten kun me katsotaan tätä väestörakenteen muutosta, niin me ollaan isojen haasteiden edessä. Vaikka tämä nyt ilmeisesti johonkin YouTubeen meneekin, niin sanon nyt kuitenkin semmoisinkin, että kyllähän me tuossa viime keväänä ennen hallitusneuvotteluja OKM-virkamiesjohdossa tehtiin aika kovaakin arviota siitä kehitysnäkymystä, mikä Suomessa tällä hetkellä on. Ja esimerkiksi jos halutaan laadukkaasti tuottaa opetustoimenpalveluja Suomessa niin kyllähän se tarkoittaisi jo, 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 jollakin aikataululla jotakin muutosta myöskin tässä palvelurakenteessa, ehkä jopa, jopa niin kuntarakenteessa. Näyttäisi, että tuommoinen 20 000 asukkaan asukaspohja on sellainen, jolla pystytään niin kuin toiminnan riittävä laatu varmasti turvaamaan. Ja siihen liittyy sitten myös nämä muut, muut meidän toimintasektorin asiat. Että ei, ei niitä kuntia pidä myöskään mennä syyllistämään, mutta kunnat ovat avainasemassa tässä tässä niin kuin harrastamisen hinnan määrittelyssä. No sitten tullaan siihen kolmanteen näkökulmaan, joka on sitten kyllä myös tämä järjestöelämän vastuu, että, että, toinen iso vastuunkantaja on järjestöelämä. Eli että siellä myöskin ne hinnoittelut ja proseduurit ovat sellaisia, että ne edesauttavat tätä kaikkien oikeutta harrastamiseen. Ja viime aikoina on paljon puhuttu siitä, että pitää lisätä niin kuin ammattimaisuutta ohjaamisessa ja niin edelleen. Se on ihan hyvä asia, mutta jos se ammattimaistuminen johtaa siihen, että harrastamisen hinta koko ajan vaan nousee ja nousee, niin sitten pitää niin kuin kysyä sitä, että pitäisikö kuitenkin sitten niin kuin rakentaa myös semmoisia prosesseja, joilla sitä vapaaehtoistyötä myöskin siinä ohjaamisessa edelleen voitaisiin niin kuin kasvat, kasvattaa ja sen laatua parantaa. Se on tärkeää, että olipa lapsi missä harrastaa, tai nuori missä harrastustoiminnassa tahansa mukana, niin se toiminta on laadukasta. Että, mutta että kyllä, kyllä sitä laadukasta harrastamista voivat organisoida sekä ammattilaiset että vapaaehtoistoimijat, jos ne vapaaehtoistoimijat ovat osaavia. Että ei myöskään niin järjestöelämä voi minusta niin suhtautua tähän asiaan niin, että kunhan vaan saadaan lisää rahaa ja palkataan lisää ammattilaisia, niin tämä homma on hoidettu, koska Niitä tahoja, jotka tässä yhteiskunnassa, jotka ilmoittavat tekevänsä jonkun asian paremmin, kunhan vaan saavat lisää rahaa, ja niin niitä meillä kyllä riittää. Ja niitä yhteydenottoja tulee tuonne ministeriönkin joka päivä, että pitää myös pohtia niin kuin sitä, että miten näitä olemassa olevia resursseja voidaan, voidaan niin kuin paremmin käyttää ja motivoida ihmisiä olemaan tässä tousumassa. Tämä oli mun kolmas näkökulma. Neljäs näkökulma, joka on ehkä sitten kuitenkin loppu loppupeleissä se kaikkein oleellisin näkökulma. On se, että meidän pitäisi jotenkin pystyä hoitamaan tämä asia niin, että se lapsi ja nuori ihan itse saa päättää, mitä se harrastaa. Et meillä on vähän ollut semmoistakin keskustelua liittyen niin kuin joihinkin, joihinkin koulupäivän kehittämismalleihin, että eri, erilaiset tahot on sanoneet, että no mehän voidaan ajaa siihen kouluun viereen koulupäivän päätteeksi bussi ja viedä ne lapset sitten harrastamaan sitä meidän sanomaan asiaa. No se voi olla ihan hyvä asia, mutta jotenkin pitäisi synnyttää myöskin sellainen tilanne, että Lapsi itse saa päättää, mitä se, mitä se tekee, ja nyt kun me ryhdymme ministeriössä nyt sitten lähiviikkoina valmistelemaan sitä hallitusohjelmaan kirjattua harrastamisohjelmaa Suomen mallia, ei me puhuta enää Suomen-Islannin mallista, vaan Suomen mallista, niin kyllä siinä pitää lähtökohtana olla se, että sitten lapsi itse saa päättää, harrastaako se kulttuuria vai liikuntaa vai jotain muuta Oma, ehkä omaehtoisestikin ja, ja, ja sitten tuota niin myöskin esimerkiksi liikunnan sisällä, että se ihan itse saa päättää, mitä liikuntaa se harrastaa ja niin edelleen. Että tässä kuitenkin se lapsen ja nuoren oikeus tähän omaan päätöksentekoon, niin se pitää kaikissa näissä malleissa turvata, muuten me muuten me tehdään niin kuin, niin kuin karhun palvelus. No sitten viides näkökulma on tämä koulun näkökulma ja nythän paljon puhutaan siitä, että tämä harrastaminen olisi kaikkein järkevintä organisoida sen koulupäivän yhteyteen. Ja se varmaan monelta osin pitää paikkansa. Ja viime hallituskaudella sain vetää tätä liikkuva kouluohjausryhmää ja se hankehan onnistui hyvin ja sillähän se tuotiin se liikunta, sinne, liikunnan lisääminen sinne koulupäivän sisään. Tämä kuvio, jossa sitten siinä koulupäivän ohessa on sitä harrastamista, niin se on varmaan vähän, vähän haastavampi, mutta on siitäkin hyviä käytäntöjä. Ja kyllähän sillä on niin kuin sitten, olisi iso merkitys perheiden ajankäytöllä ja muulle, jos se harrastaminen voisi olla siinä koulupäivän yhteydessä. Tosin sitä sitten aina, kun itsekin on kuitenkin koko elämänsä ollut jonkunlaisessa valmennus- ja ohjaustoiminnassa mukana ja näkee, miten mieluusti ne vanhemmat jättävät ne lapsensa sinne meidän valmentajien ja ohjaajien johtavaksi, niin tulee sitten aina joskus mieleen, että miten ne vanhemmat pärjäisivät ne omien lastensa kanssa kaikki illat, jos ne olisikin kotona. Mutta, mutta tuota, niin, niin Kuitenkin niin kun, totta kai se olisi järkevää, että tämä harrastaminen tapahtuisi sen ja Tämä on varmaan sellainen asia, josta nyt sitten sitä laajamittaista ideointia tarvitaan, kun tämä meidänkin ministeriön valmistelutyö lähtee liikkeelle. Siitä tulen sitten siihen kuudenteen poittiin, johon ajattelin sitten tämän oman puheenvuoroni lopettaa. Se on se, että nyt kun siellä hallitusohjelmassa lukee tämä Suomen malli, niin siinähän nyt sitten. Kuitenkin resurssien jaossa kävi sillä tavalla, että ensi vuodellehan siihen ei ole vielä merkittäviä resursseja. Siihen on tämmöinen 5 miljoonan euron suunnittelu ja kokeiluraha ja ne varsinaiset isot toimintarahat on tässä julkisen talouden suunnitelmassa sitten vuosille 2021 2023 niin, että näinä kolmena vuonna siihen olisi sitten käytettävissä 14,5 miljoonaa. Ja sitä, miten ne tullaan käyttämään, ei ole oikeasti päätetty. Siinäkin mielessä tämä raportti tulee niin kuin hyvään aikaan. Hallitus sopii syksyn budjettiriihen yhteydessä, että ensi kevään kehysriheen, eli tuonne huhtikuuhun mennessä, valmistellaan sitten semmoinen suunnitelma ja, ja tarkempi ehdotus siitä, miten nämä resurssit kohdennettaisiin ja mitä sillä, sillä rahalla tehtäisiin. Ja tarkoitus on nyt asettaa tämmöinen perinteinen valtiohallinnon käytännönmukainen työryhmä, joka suuressa viisaudessaan sitten tekee tästä, tästä, ehdotuksen. Näillä sanoilla ajattelin teitä tänään tervehtiä ja jää mielenkiinnolla kuuntelemaan esityksiä. Kiitoksia. Kiitos. Kiitos Esko, se oli selkeä, selkeä esitys. Tuota, ennen kuin päästän tutkija Leena Haanpään ja vastaava tutkija Mikko Salasuon Suon ääneen, niin tuota, mä tartun yhteen Eskon esille nostamaan asiaan, eli vanhempiin. Tota, mä olin viime viikolla vanhempain illassa puhumassa liikkumisesta, ja, ja Helsingissä voi sanoa, niin kun, kuten muuallakin Suomessa, niin haaste on se, että aika harva niin kun yläkoululainen enää liikuntasuosituksia täyttää, vaikka meidän niin liikunnan harrastuslukemat on aika korkealla. Ja sitten kysyin vanhemmilta ihan, ihan niin kuin viattomasti, että no miten me voitaisiin niin kuin sitä arkiliikkumista edistää. Niin kyllä se viesti oli itse asiassa tuo, mitä Esko tuossa äsken sanoi, että ei mitenkään, että vain lisäämällä harrastuksia. Eli siis itse tulkitsin sen niin, että on ohjattu harrastus on myös niin kuin helpoin tapa ajatella tämä asia. Ja mä haluaisin kyllä vähän haastaa sitä, että kyllä, kyllä esimerkiksi jos liikkumisen määrästä puhutaan, niin muutakin voi tehdä kuin harrastaa sitä ohjatusti tietyissä tiloissa ja tiettyjä varusteita käyttäen. Mutta nyt en vie enempää aikaa. Mä lasken Leenan ja Mikon lauteille ja noin 45 minuuttia on esityksen pituus. Mikko esittelee yleisemmät havainnot ja Leena tarkemmin raportin. Ole hyvä. Kiitos Minna ja kiitos Esko. Mä ehkä enemmän puhun tästä kontekstista, mihin mä ajattelen, että tämä harrastamistakuajatuksena asettuu. En niinkään kerro tuloksista. Enkä malta ala tietenkään kommentoimatta Minna ja Eskon puheenvuoroja tässä alussa. Ja siis mun mielestä ne oli tosi hyviä, siis esimerkiksi liikunnassa tällä hetkellä liitotutkimuksen mukaan ohjattu liikunta lopetetaan alle 11 vuotiaan. Jos me ajatellaan, että minkälainen instrumentti se on syrjäytymisen ehkäisyssä, niin jokainen ymmärtää, että jos mä sanoisin, että huono tai surkea, niin ollaan aika lähellä sitä totuutta. Eli nämä pitää muistaa, kun puhutaan tästä harrastustakuun ajatuksesta. Toinen, mitä Esko tuossa myös heitti olennaisen kysymyksen, tämän ohjatun toiminnan roolista ja mistä Minnakin pohti. Kyllä jos me ajatellaan, että mikä on sitten sellaista, että syrjässä oleva nuori, joka haluaa jonkinlaisia kontaktipintoja yhteiskuntaan, ehkä haluaa kokea kuuluvuuden tunnetta, niin kyllä se jonkunlainen ohjattu toiminta on se, mitä siinä pitää olla, se aikuisen läsnäolo, joka pystyy tukemaan siinä kasvussa ja kehityksessä semmoisillakin hetkillä, kun menee vähän heikommin tai on vaikeuksia. Ja sitten vielä tuohon Eskon huomioon tästä ammattimaisuudesta, niin totean sen verran, että on se haastavaa tietysti niin kasvatuksen näkökulmasta, jos ammattimaisuus tarkoittaa sitä, että seitsemänvuotiailla on C-valmentajan paperit omaava ihminen, mutta ei osaa kasvattaa ollenkaan. Ja tämähän kävi ilmi Pasikosken ja Pasimäenpään seura selvityksestä liikunnassa ja urheilussa, jossa kävi ilmi, että nuorisokasvatuksen pula on se kaikkein suurin, mistä kärsitään. Et tässä tullaan myös vähän tämmöisiin kysymyksiin, että halutaanko painottaa sitä kasvatusta vai jotain muuta asiaa sen harrastamisen sisällä. Ja, ja tota, oikeastaan tästä mä pääsen tähän ikään kuin laajempaan, laajempaan kuvaan. Mun positio tässä varsinaisesti on, että mä olin tämän osaamiskeskustoiminnon johtajana, vastasin tämän hankkeen, juttelin Leenan kanssa, käytiin keskusteluja, ideoitiin ja sitten lopulta luin raportin ja sitten vähän yhdessä sitä alkua siinä hahmoteltiinkin. Ja, minusta on sikäli tosi kiinnostava kohta, että meillä on tällainen harrastustakuu keskustelussa, kun me muistetaan, että itse asiassa Suomessa oikeastaan itsenäisyyden alusta 70-luvun loppuun asti kansalaistoiminta ja lasten ja nuorten harrastaminen nähtiin tapana, jolla sosiaalistetaan lapsista suoraselkäisiä veroja maksavia kansalaisia. Tämä artikuloitiin ihan ääneen. Siitä oltiin tosi huolissaan 50-luvulla, että kaikki lapset eivät ole jonkun harrastuksen piirissä. Ja sen takia Eri Kallar teki laajan tutkimuksen, jossa selvitettiin tätä. Kävi ilmi, että noin 75 prosenttia lapsista on vaan harrastamisen piirissä, jonka jälkeen yhdessä opetus- ja kulttuuriministeriön kanssa Ritva Aalto aloitti mittavan tutkimusprojektin, joka kesti lähes 20 vuotta, jonka tarkoitus oli kehittää sellaisia nuorisotyön keinoja, joilla tavallaan saadaan kaikki lapset ja nuoret jonkun kansalaistoiminnan, jonkun ohjatun toiminnan piiriin. Tommi Hoikkala ja Leena Suurpää on kutsunut tätä tällaiseksi vähän naiviksi kansallisvaltion tavaksi sosiaalistaa nuoria, joka sitten vähän mureni tuolla 80-luvun alkupuolelta aika paljonkin, ja nuorten vapaa-ajan toiminta ylipäätään muuttuu aika paljon. Sitä ei enää nähty samanlaisena. Tavallaan se, se, nähtiin edelleen tärkeänä sosiaalistamisen väylänä, mutta ei enää niin voimakkaasti kuin aiemmin. Samaan aikaan ajoittuu myöskin se, kun meidän perinteiset kansalaisjärjestöt lähtee tähän tila- ja tuottajamalliseen ajatteluun aika voimakkaasti. Tapahtuu hintojen nousu esimerkiksi liikuntaharrastuksissa, mutta myöskin kulttuurin puolella. Ja, ja rinnan sitten ajaa tietynlainen uusi eetos, jossa tällainen niin kuin kilpailu ja tavoitteellisuus nousee ihan toisenlaiseen rooliin. Että jos mennään sinne jonnekin 80-luvun alkuun ja katsotaan sitä esimerkiksi liikuntaseurojen kasvun kulta-aikaa, niin se on ollut hyvin toisenlainen se tavo tavoitteellisuus, mitä siellä on ollut. Se on ollut enemmän tällaista lähiyhteisöllisyyteen liittyvää harrastamista, paikallisuuteen liittyvää harrastamista, kaikkien mukaan ottamista. Et tässä mielessä meidän asetelma ylipäätään, missä me eletään, on hyvin toisenlainen lasten ja nuorten harrastamisen osalta. Mä näen toisen kytköksen vahvana tähän harrastustakuuseen on nuorisotakuu, jos varmaan muistatte muutama vuoden takaa. Silloin mä Helena, Huhdankaan, Helena Huhta teki meillä tutkimusta itse asiassa OKM liikuntayksikölle tuolloin. Taisi olla Minnan tilaama tutkimus, jos en väärin muista, liikkumat työttömien nuorten liikunnan harrastamisesta, jossa kävi ilmi, että siellä jo osa harrasti, mutta osa lopetti harrastamisen lähes kokonaan. Ja silloin me Helena kanssa pohdittiin tätä aika paljon, että onko se, mikä pitää nuoria kiinni yhteiskunnassa, se, että käydään kerran kahdessa viikossa työkkärissä, vai onko se itse asiassa se, että joka päivälle löytyisi jotain mielekästä tekemistä yhteiskunnan rakenteessa, nuoret kokisivat, että me ollaan vielä osa jotain. Ja, ja, tässä yhteydessä me sitten Helenan kanssa kirjoitettiin harrastustakuu nimisestä ideasta, joka tavallaan voisi olla samanlainen kuin nuorisotakuu. Eli tavallaan niille, jotka on kaikkein heikoimmassa asemassa ehkä työttöminä, mihin myös Esko viittasi näihin nuoriin aikuisiin, niin heillä olisi joku paikka, jolla he kiinnittyisivät, jossa he kohtaisivat vertaisia, mutta myöskin, myöskin aikuisia. Tämä on minusta semmoinen toinen kytkös, jonka mä itse näen tähän liittyy. Ja se mikä oli kauhean hyvä, että Eskokin mainitsi tämän Islannin mallin, että se on nyt unohdettu, koska tässä on paljon sekaannusta. Ja tämä puhe on aivan semmoinen epämääräinen kummallisuus. Musta meillä on Suomen, me näemme Islannista, on olemassa hyviä käytäntöjä, joita voi hyödyntää lasten ja nuorten kasvun tukemiseen. Ja, sen pää, ja niistä, niitä ideoita voidaan tiettyyn pisteeseen hyödyntää, mutta meidän pitää luoda ihan oma suomalainen malli, jossa tavallaan se perusajatus on se, että näitä on olemassa, näitä tapoja kehittää, ja me kehitetään omaa systeemiä. Islannin mallista puhuttaessa ei tule kovin usein esille, että lapsipolitiikka, Islannissa on nostettu kaiken politiikan yläpuolelle, edes finanssikriisin aikana siitä ei leikattu, päihteiden käyttö vähentäminen ei suinkaan ole kotiintulajoista kiinni, vaan siitä, että Islannissa on Euroopan tiukin alkoholilainsäädäntö ja alkoholia myydään ainoastaan alkoissa. Eli jos me haluttaisiin tehdä Islannin niin se pitäisi lähteä tämmöisistä valtavista poliittisista päätöksistä. Minusta se keskustelu pitää unohtaa ja nähdä se Islanti vain tämmöisenä hyvänä esimerkkinä siitä, että kun tehdään fiksusti asioita, niin saadaan myös asioita aikaiseksi. Edellinen hallitus lanseerasi tämän Puoliväliriihessä tällä harrastustakuun. Nyt siihen on sitten niin kuin äsken kuultu, varattu enemmän resursseja. Me tietysti odotetaan suurella mielenkiinnolla ministerien työryhmän raporttia, koska kukaan ei oikein vielä tiedä, mitä tämä harrastustakuu takuu tarkoittaa. Nyt jos olisi, nyt jos olisi sellainen niin virkamieskriittinen, niin sellainen kommentaattori sanoisi tässä vaiheessa, että työryhmän kokoonpano tulee olemaan aika ratkaiseva sanotaanko, että siinä vaiheessa, kun sieltä löytyy vaikkapa olympiakomitean edustaja, niin minä myyn kyllä rukkaseni siinä vaiheessa ja rupean keskustelemaan jostain muista aiheista. Me tiedetään, että työryhmän kokoonpano määrittää, mihin niitä rahoja annetaan ja mitä suositellaan. Ja tämä varmasti on semmoinen teema, joka nousee esiin, kun me tiedetään, minkä näköisiä nimiä siellä työryhmässä on. Ainakin itse on huutaa aika kovaa, jos siellä on vanhojen harrastusinstituutioiden edustajia, joiden tiedetään ottaa ne rahat sitten ihan muihin tarkoituksiin, jotka on varattu tähän syrjäytymisen ehkäisyyn ja nuorten harrastamiseen. Mä näen tätä harrastusta kuin itse hirvittävän tärkeänä instrumenttina, joka antaa myöskin todella paljon mahdollisuuksia. Jos se toteutetaan ihan vilpittömästi sillä tavalla, kuin tässäkin on edellisissä puheenvuoroissa kuultu, jossa mietitään aidosti sitä ehkä niiden nuorten mukaan pääsemistä, joille ei ole mahdollisuutta harrastaa, joille ei ole resursseja harrastaa tai jotka haluaisivat harrastaa, ylipäätään harrastaa jotain. Kyse tosiaan ei ole siitä, että joku voi, niin kuin Minna sanoi, niin joku voi laskea, että jos menee kerään käpyjä metsään, niin kerran viikossa, niin se on harrastamista, mutta me jokainen tiedetään, että sillä ei ole mitään tekemistä semmoisen sosiaalisen vahvistamisen kanssa, mitä syrjäytyneet tai syrjäytymisvaarassa olevat nuoret tarvitsee. Ja kuten ehkä viittasin aiemmin, niin kyllä mun suurimpana huolena, minkä olen aiemminkin ilmaissut tässä esimerkiksi Ylen haastattelussa, on se, että että, että nämä tähän varattuja resursseja käytetään näiden vanhojen harrastusinstituutioiden toiminnan tukemiseen, josta me valitettavasti tiedetään, että edes nyt ne valtionohjauksen toivomat prosenttiluut, joita pitäisi pistää harrastamiseen, ei toteudu läheskään niissä instituutioissa, joten se on kyllä melkoista sitten resurssien hukkaamista. Tämä tutkimus on baseline kuten Esko sanoi, tämä aika on itse asiassa parempi kuin mä luulinkaan tämän, ilme, tämän niin kuin julkaisemiselle, koska nyt kun se siirtyy vähän eteenpäin vielä se toteutus, niin meillä on nyt joku baseline, josta lähtee liikkeelle. Ja itse asiassa ennen sitä 2021 ehditään vielä tehdä tutkimusta ja selvitystä niin, että on jonkinlaiset jalat, joilla sitten esimerkiksi tämä työryhmätyö pystyy seisomaan ja viedä tätä eteenpäin. Ja siinä mielessä mä näen, että se on aika hyvät lähtökohdat tämän harrastustakuun miettimiselle ja myöskin järkevälle toteuttamiselle. Ja ehkä lopuksi haluan kiittää tietysti OKM tästä rahoituksesta, mutta myöskin Leenaa siitä, että aika niin kuin epäselvästä maisemasta lähdettiin liikkeelle, koska tämä on niin kuin epäselvä tämä harrastusta kuin käsite. Ja mun mielestä kuitenkin Leena onnistui niin kuin erinomaisesti tuomaan sen baselinein siihen, määrittelemään ne kysymykset niin, että me saatiin sieltä kunnista itse asiassa ei vain näitä Tuloksi, niin kuin numeraalisia tuloksia, vaan myöskin sitä tietynlaista epäselvyyttä, sitä hämäryyttä, harmautta, että eihän sielläkin on tahto hyvä, mutta, mutta se ei niin kuin riitä vielä siihen, jos vanhat käytännöt ja rakenteet ylläpitää tietynlaisia toimintamuotoja. Ja, ja mun mielestä se on niin kuin, tosi suuri ansio tässä, ja tästä on niin kuin, hyvä lähteä jatkoselvityksiä tekemään. Ehkä tässä oli tämä mun alustus, jossa oli kahdeksan pointtia, kun piti panna paremmaksi, ja tota, nyt mä päästän Leenan esittelemään tuloksia. Joo, kiitokset erinomaisista alkupuheenvuoroista, tässä on tullut mun mielestä äärettömän hienosti niin suppilomalli tähän mun, mun esitykseeni. En, ensin tätä yleistä, kansallista tilaa, ministeriön äärettömän tärkeä näkökulma ja sitten tulee tavallaan tätä jonkunnäköistä kuntanäkökulmaa myöskin tässä, jota sitten myöhemminkin saadaan ja, ja sitten Tietenkin Mikolta vielä tämmöinen hyvä, hyvä niin tutkimuksellinen taustatus tälle, mistä tilanteesta tähän harrastustakututkimukseen nyt on ponnistettu. Ja nyt mä siis, mulla on nyt ihan ns. kalvo sulkeiset, mä esittelen teille nyt ihan tämän raportin keskeisiä tuloksia. Tietenkään ihan kaikkea en ole pystynyt tähän tuomaan, koska aikarajatkin tulee vastaan ja, ja, sillä tavoin, mutta netistä löytyy ladattava versio ja täältä saa ostaa kirjaa ja sitä kautta voi tutustua vielä tarkemmin. Ja mielelläni sitten ei vastaa myöskin itse kysymyksiin. <coughs> harrastustakuterminä nyt on tässä jo monen kertaan tullut esiin. Ja Mikkokin viittasi tähän Sipilän hallituksen kirjaukseen vuodelta 2017. Mä otin sen nyt tänne ihan kokonaisuudessaan. Niin Tämä nyt on se, tavallaan mulle ollut se väline, millä mä olen lähtenyt työstämään tätä raporttia. Harrastustaku oli, niinku, tässä jo tuli esiinkin ehkä semmoinen vähän, vähän sellainen epämääräinenkin möhkele, että, että mikä se nyt varsinaisesti on. Mutta tästä mä olen lähtenyt eteenpäin. ja, ja niin kuin tässä todetaan, niin siinä puhutaan nimenomaan tästä, että jokainen lapsi ja nuori löytäisi yhden, vähintään yhden mieluisan harrastuksen. Ja tavoitteena on tietenkin sitten tämä syrjäytymisen ehkäisy ja toisaalta hyvinvoinnin vahvistaminen. Yksi asia, minkä mä haluan vielä nostaa tuossa kohta esiin, liittyy tähän yhteistyöhön. Ja mun se on oikeastaan sellainen, kun olen pohtinut tätä raportteja noin niin kuin kokonaisuutena, niin mun mielestä yhteistyöhön tämä koko homma kilpistyy. Takana on sitten tietenkin myös lisäksi lainsäädäntö, joka, joka on ihan niin velvoittaa kunnat toimimaan tietyllä tavoin. Siellä on liikunta- ja nuorisolait, yhdenvertaisuuslaki, tasa-arvolaki, jotka ohjaavat myöskin osaltaan, osaltaan tota harrastamisen toteuttamista kunnissa. Eli tämä, tämä yhteistyö työ. Mun mielestä se on oikeastaan ihan avainasia kaikessa. Et, niin tässä on käynyt jo esiin, niin näistä tai harrastamisesta on puhuttu vuosikymmeniä eri, eri näkökulmista käsin, mutta tota, ja paljon on tehty selvityksiä. Tässä on taas yksi raportti. Mutta miten näitä asioita sitten oikeasti viedään käytäntöön, niin, niin yksi hyvä lähtökohta olisi, olisi tämä yhteistyö mikä on tuotu tuossa harrastustakunkin niin kuin määritelmässä esiin. Sekä valtion rooli on tärkeä, mutta sitten siellä kunnissa, kuntien oma rooli, koulu, perheet ja kolmas sektori. Se on mun mielestä se, mistä pitäisi oikeasti lähteä eteenpäin. Tähän tutkimuksen taustatukseen, niin tämäkin, mä toistan nyt jo vähän, täällä on tullut hyviä pointteja esiin jo aiemmin, mutta tässä on tosiaan takana monenlaisia raportteja ja selvityksiä tähän harrastustakuuseen ja harrastamiseen liittyen. Ja tässä nyt on niitä muutamia viimeisiä, mitkä nyt on ehkä semmoisia tärkeitä ollut tässä omankin työn kannalta. Ehdotus lastenkulttuuripoliittiseksi ohjelmaksi, lasten ja nuorten harrastusmahdollisuuksien edistäminen, Jokaiselle lapselle ja nuorelle mahdollisuus mieleiseen harrastukseen yhdenvertaiset harrastamisen mahdollisuudet. Nämä ovat nyt niitä raportteja, mitä on tuotu tai niin kuin julkaistu ennen, ennen tota, tavallaan tämän oman työn käynnistymistä ja sitten sen jälkeenkin on tullut vielä raportteja, niin kuin Mikkokin mainitsi esimerkiksi harrastamisen strategia nyt tämän kuluvan vuoden keväältä. Harrastamisen määritelmästä puhuttiin, enkä väitä tässä tyhjentäväni mitenkään sitä käsitettä täydellisesti eikä tarkoituskaan, vaan tässä nyt on määritelty harrastaminen tämän harrastustakuajatuksen näkökulmasta ja kun, ehkä niin kuin vielä kuntanäkökulmasta, näkökulmasta, koska nyt on kyse kuntien kunnista ja heidän niin kuin roolistaan harrastustakuussa. Sehän on, tai harrastaminen on todellakin niin laaja käsite, että sitä. Tämä ei ole mikään tieteellinen akateeminen tutkimustyö, että sitä ei ole järkevää, muista lähteä siinä mielessä perkaamaan. Ja se on nyt määritelty tässä tutkimuksessa sillä tavoin, että siinä tulisi tämä säännöllisyys, mistä nyt on täällä puhuttu. Sitten omaehtoisuus ja toisaalta ohjattu harrastaminen, mitkä myöskin on tuotu joisin keskeisinä elementteinä. Ja toki sitten tämä, että se on joko tai on niin taide-, kulttuurilähtöistä tai liikunta-, urheilutoimintaa. Nämä ovat minun nähdäkseni, tai Mikonkin ollaan näitä käyty läpi, niin meidän tutkijoiden näkökulmasta niin ehkä tämän raportin kannalta olennaiset asiat, mitä tässä nyt sitten harrastamiskontekstissa tarkastellaan. Ja sitten juuri tämä, että harrastaminen voi toisaalta olla aktiivista, vaikka pelataan jääkiekkoa tai voimistellaan tai ratsastetaan, mitä ikinä. Ja sitten toisaalta tämmöistä niinku passiivisen tyyppistä, että sä voit niinku harrastaa vaikka elokuvia. Mutta oleellista on se, että on nimenomaan tämä helppo saavutettavuus kunnan, yhdistysten tai vastaavien toimijoiden tarjoamina, jolloin ne voidaan sitten katsoa kun piiriin kuuluviksi. Sitten vähän tutkimuksen toteutuksesta. Tavoitteet. Tässä näkyy nyt nämä tavoitteet. Ensinnäkin halutaan tietenkin kerryttää tietopohjaa, tuottaa tietoa harrastustakuusta sen tämänhetkisestä tilanteesta ja toteutumista Suomen kunnissa. Ja öö, myöskin siinä samassa ohessa tätä tietopohjaa lasten ja nuorten harrastamisesta, mutta se ei ollut se ykkösasia, niistä löytyy lukuisia selvityksiä. Mutta se, miten kunnat kertoo näistä lasten ja nuorten harrastamisen asioista, se on niin kuin ehkä se, se anti tässä raportissa. Selvitet, Keskeiset selvitettävät teemat oli tässä meidän raportissa. Harrastustaku ja sen mukaisen toiminnan tämänhetkinen tilanne. Ja tieto harrastustakun ydinajatusten eli yhdenvertaisuuden, tasa-arvon ja hyvinvoinnin edistämisestä. Ja myöskin siitä toteuttamisesta, toteutumisesta lasten ja nuorten harrastustoiminnassa. Sitten tutkimuksen toteutuksen toisena vaiheena niin oli tämä, tietenkin tämä, että miten tämä aineisto on kerätty. Tässä on kahdenlaista tutkimusaineistoa käytetty. Ja nämä aineistot on kerätty vuosi sitten suurin piirtein, loppuvuodesta 2018, ja sekä määrällistä että laadullista aineistoa käytetty. Ja tämä määrällinen oli tämmöinen verkkopohjainen kysely, joka, jonka mä nimesin valtakunnalliseksi harrastusta, kyselyksi vähän tämän valtakunnallisen koululaiskyselyn mukaisesti. Ja se tapahtui noin vuosi sitten syyslokakuussa. Sen lisäksi kerättiin tämmöinen laadullinen teemahaastatteluaineisto, johon tavoiteltiin yhdeksää kuntaa, kolmea sellaista, jossa on käynnissä, kolmea sellaista, jossa on käynnistymässä ja sitten niitä, jossa ei ole. Ja, ja tota, mutta kävi niin, että sitten niin kuin ei saatu sitten niitä vain yksi sellainen kunta mukaan, jossa harrastustakuu ei nyt tällä hetkellä ole millään lailla toteutuksessa. Nämä tehtiin puhelimitsin nämä haastattelut. Sitten vielä, tässä on pari vaihtoehtoa tässä varsinaisessa tutkimuksen toteutus, toteutuksessa, me tehtiin myöskin katoanalyysi niistä vastauksista, joita jäi puuttumaan, sanotaan nyt näin päin, kun kysely lähti joka ainoaan Suomen kuntaan, niin tarkasteltiin sitten jälkikäteen, että ketkä eivät vastanneet, ja tässä nyt näette näin, että, että osallistumattomuus oli todennäköisempää kunnissa, maa, maaseutumaisissa kunnissa kuin ka kaupunkimaisissa kunnissa. Ja sitten jos tarkasteltiin tätä vastauskieltä, niin ruotsinkieliset vastas harvemmin tähän meidän tutkimukseen. Ja lisäksi vielä sitten tämmöinen suuraluettainen tarkastelu osoitti, että länsisuomalaiset kunnat jätti herkemmin vastaamatta. Toisin sanoen maaseutumaiset ruotsinkieliset ja länsisuomalaiset kunnat jäi niin kuin herkemmin ulos tästä kyselystä. Vielä yksi tutkimuksen toteutus ennen kuin päästään itse tuloksiin. Ja koska saatiin aukse noin puolet kunnista mukaan tai vastaamaan kyselyyn, niin sitten me tehtiin tai minä tein tämmöisen lisäotoksen vielä ja soitin kuntiin ja pyrin sillä tavoin tekemästä soittokierrosta, että tavoitettaisiin näitä maakuntien suurimpia kuntia, jotka eivät olleet vastanneet. Ja sitten myöskin tavallaan niin kuin edustavasti jokaisesta maakunnasta myös pieniä, että saataisiin mahdollisimman edustava otos niin kuin vielä lisä, lisäksi siihen alkuotokseen tai siihen kyselytutkimukseen. Ja siinä vaiheessa, kun soitte, niin kuuntelin minulle tietenkään mahdollisuus lähteä kyselemään ihan yksityiskohtaisesti samoja kysymyksiä kuin siinä lomakkeessa, mutta kysyin muutamia sellaisia avainjuttuja, että, että onko siellä ensinnäkin käynnissä tämä harrastustakuu, ja jos, oli tai ei ollut, niin mä myöskin vähän sitten samalla taustoja, että, että, mitkä oli ne harrastustakuun kohderyhmät tai organisoivat tahot tai miksi ehkä ei ollut sitten käynnissä sitä harrastustakuuta. Ja yksi sellainen keskeinen viesti aika usein oli, että ei ollut edes kuullut koko käsitteestä tai asiasta, että, sekin oli aika tai mielenkiintoinen, tärkeä tulos. Ja se lisäotos tuotti vielä 20 kuntaa. No niin, Sitten tässä on ne seuraavaksi nyt sitten nämä. Ai niin, tekninen huomautus jo. Mulla oli semmoinen vielä. Olin hirveän näreissä, kun tein kauheasti, tai monen kertaan yhteydenottopyyntöjä sekä sähköpostitse että puhelimitse pommitin monen kunnan nuorisosivistyspuolen ihmisiä, kun yritin saada heitä kiinni. Ja todella ärsyttävää, että ei, ei minkään minkäännäköistä vastausta. Mun nähdäkseni se on jonkunnäköinen velvollisuuskin vastailla näihin, jos ainakin, en mä ymmärrä sitä kassoita, mutta jos nyt laittaa sähköpostia, niin voisi vastata. Että semmoinen huomautus. Mm. <laughs> mutta tässä kyselyn osallistuneet suuralueita ja sitten suluissa on vielä laitettu, niin kuin, kun tämä lisäotos mukaan lukien, tässä oli myöskin Ahvenanmaa mukana, vaikka mä tiedän, että sinne ei näitä erityis- tai mä en ihan tunne tätä terminologiaa, mutta nämä avustukset kohdistetaan eri tavoin niin kuin Ahvenanmaalla kuin Suomessa, mutta kuitenkin oli mielenkiintoista kuulla, että onko siellä käynnissä jotain, ja, ja tota, viisi kuntaa sieltäkin kertoi, tai niin kuin vastasi tosin yksi, vain taisi olla semmoinen, missä harrastustakun mukaista tai sen tyyppistä toimintaa oli käynnissä. Ja niin kuin näette, niin vastanneita... Öö, hetkinen, oli yhteensä 51 prosenttia alun perin ja sitten lisäotoksen myötä 58 prosenttia. Tässä on ihan vain tämmöistä taustatusta, kuinka paljon saatiin yleisesti ottaen kiinni niitä kuntia. Tai ei kerro siis siitä, miten se harrastustakuu vielä toteutui. Joo, eli toisin sanoen nyt sitten tarkemmin näistä tuloksista, niin tässä on nyt ensimmäisenä sitten karttakuvassa näkyy nyt tämä varsinaisesti tämä pääkysymys, että miten Suomen kunnissa vuonna 2018 harrastustakuu toteutuu. Ja nämä vastaukset nyt sitten on jaettu tähän, niin kyllä, kyllä mutta ei vielä, toteutettu, eli siellä oli kuitenkin tehty päätös, että harrastustakun mukaista toimintaa ruvetaan toteuttamaan kunnassa, mutta se ei ollut vielä käynnistynyt. Tai sitten oli kolmas vastausvaihtoehto, että ei, ja sitten nämä valkoisella olevat alueet on niitä, mistä me ei saatu mitään tietoa. Mutta jos nyt mietitään sitä, että kuinka paljon, tai kuinka monessa kunnassa harrastustakuu nyt tämän määritelmän mukaan, mitä tässä on esitetty, niin toteutuu, niin 23 prosenttia niistä vastanneista kunnista ilmoitti, että on, on, käynnissä. Ja sitten jos tarkastellaan tätä harrastusta kun toteutumista kuntatyypin mukaan, niin tässä myöskin voidaan todeta vähän sama kuin oli siinä katoanalyysissäkin, että tota, maaseutumaisissa kunnissa vähiten ja kaupunkimaisissa kunnissa sitten taas eniten toteutettiin harrastustakuuta Ja seuraavaksi kysyn sitten tietenkin näissä loppukysymyksissä, niin nämä kunnat, jotka eivät toteuttaneet harrastustakuta, niitä ei ole sitten enää ollut mielekästä analysoida, eli ne on jätetty pois kokonaan, kun ei ole mitään järkeä tuoda sitä ei-vastausta sitten siihen kokonaisuuteen enää sen jälkeen, kun tiedetään, että siellä ei tapahdu mitään tämän tyyppistä. Niin tässä on n siis paljon pienempi, 54. Ja kysyin sitä, että miten harrastustaku on kunnissa toteutettu ja organisoitu, koska se on aika keskeinen asia sen kannalta, että saadaanko jotain aikaiseksi vai ei. Ja nimetty toimihenkilö oli 11 prosenttia kunnista. Ja sitten oli sellainen tilanne noin puolessa kuntia, että se harrastustakun toteutus oli osa toimihenkilön muuta toimenkuvaa. Sitten oli myöskin niitä kuntia lähes puolet, jossa ilmoitettiin, että ei ollut vielä mitään vastuutahoa varsinaisesti öö, nimetty. Ja tähänkin mä sitten pyysin vähän niinku tarkennuksia. Ja kyllähän se näytti siltä, että vaikka oli niinku ikään kuin 10 prosentilla tämmöinen nimetty toimihenkilö, niin kuitenkin sitten niistä niinku pystyi päättelemään, että ei siellä varsinaisesti ollut sitä henkilöä yksittäisesti, ole, tai Semmoista henkilöä, joka olisi ihan niin kuin valittu tähän tehtävään, toteuttamaan tätä harrastustakuuta sellaisenaan, vaan aika usein se tilanne kuitenkin näytti sit siellä avovastausten puolella olevan sellainen, että et se on osa jonkun toimenkuvaa, että et se tulee vähän niin kuin hyvinvointitehtävätkin on laitettu jollekin hyvinvointijohtajalle, niin tämä oli lätkästy sitten sinne, sinne oheen. Eikä siinä mitään jos se vaan onnistuu sitä kautta, mutta et, et silloin jos vakavasti suhtaudutaan tähän asiaan, niin siihen tarvitaan kuitenkin sit sitä aikaa ja mahdollisuuksia järjestää asiaa ja viedä kunnassa eteenpäin harrastustakun toteutusta. Seuraavaksi kysyttiin sitten sitä, että mille toimialalle harrastustaku kohdentuu, kun tiedetään kuitenkin, että siinä on taustalla kulttuuritaide ja liikunta, niin miten se, mitkä toimialat kunnassa sitä tekee. Tässä on nyt tehty Tämmöinen suuralueittainen jako, ja johtuen siitä, että niitä vastauksia saatiin niin vähän, ei pysty niin kuin kauhean pienissä yksiköissä tarkastelemaan. Tähän on tuotu tämmöinen, tämmöinen vähän niin kuin, että saadaan vähän hahmoteltua, miten toteutuu, mutta tässäkään ei ole mitään tilastollista yhteyttä sinänsä. Mutta voidaan nyt katsoa, että miten niin kuin menee suuralueittain tämä toimiala kohdentuminen. Liikunta mainittiin niin kuin itsenäisenä toimialana erillisenä, Kaikissa suura, tai niin kuin näissä vertailuissa ja suuralueittain tarkastella asiaa tai sitten toisaalta tuli tämmöinen monialainen usean toimialan yhteistyö, missä sitten kyllä liikunta on mukana myöskin. Ja ää, aika usein näissä vastauksissa sitten, kun niitä, mulla oli aika paljon avoimia, mahdoll, niin avoimia kysymyksiä, mihin pystyi tarkentamaan vastauksia, niin sieltä aika usein nousi esiin se kuitenkin, että, että, että liikkuva koulu on se harrastus harrastustakujuttu. Mun mielestä se ei ihan voi olla niin, koska harrastustaku on kaikkea muutakin kuin pelkkää liikuntaa. Et se oli ehkä pikkasen semmoinen, semmoinen niin no se osoitti sen, että ehkä se harrastustaku, se keskeinen ajatus se ei ole vielä ihan perille mennyt. Että toteutetaan sitä, sitä, mitä on tehty ennenkin. Sitten mä kysyin sitä, että miten harrastustakun sisältö on suunniteltu. Tässä oli valmiita vaihtoehtoja. Ja lähinnä niin kuin kiinnosti juuri se, että tie, miten niin kuin tietoaineistoja on käytetty hyväksi, niin kuin täällä tullut monen kertaan jo esiin, niin paljon on tuotettu raportteja ja tietoa, niin miten sitä on sitten oikeasti lähdetty hyödyntämään sisällön suunnittelussa. Ja yhdeksi vastausvaihtoehdoksi mä laitoin siinä, tämän valtakunnallisen koululaiskyselyn, koska se on nyt ollut kuitenkin uusi juttu ja muutamana vuonna kerätty, niin se itsessään se sai niin kuin, reilu, kolme, tai, niin kuin, reilu 10 prosenttia, ilmoitti käyttävänsä sitä, tai sitten vajaa 10 prosenttia kunnista ilmoitti tehneensä oman kyselyn, mutta sitten eniten oli näitä, tai vajaa kolmannes, niin ilmoitti, että käyttää näitä molempia yläolevia vaihtoehtoja, että hakee sitä tietoa monipuolisesti. Sitten saattoi olla, tai niin kuin oli tämmöinen vaihtoehto, että kunnassa on kerätty tietoja ja toiveita muiden kuulemisen keinojen avulla, että siellä oli sitten siihen taas siihenkin yksilöidä, niin aika paljon siellä sitten tai kunnat ilmoitti, että pyytää ihan suoraa palautetta nuorilta ja, ja esimerkiksi näissä harrastustoimintojen yhteydessä, niin, niin kysellään niin kuin, tai pyydetään palautetta ja sen tyyppistä, mutta sielläkin sitten toisaalta toistettiin myös noita, tut, näitä olemassa olevia tietoaineistoja, mitä on käytössä. Tai sitten oli muita tapoja, mutta niissä oli kyllä Yleisesti ottaa aika samoja tapoja, mitä tuossa yllä on mainittu. Että ei ne, ei ne paljastunut mitään kovin uudenlaisia niin sisällön hahmottamisen keinoja tai suunnittelun keinoja. Tätä asiaa kyselin myöskin siinä teemahaastattelussa ja tässä nyt otin siihen otteita siitä, niistä, niistä tota keskusteluista. Mun mielestä on tosi tärkeää, ainakin tutkijan näkökulmasta tuntuu siltä, että kun on kerätty paljon tietoa, niin miksei sitä sitten käytetä sen suunnittelun pohjana. Ja kyllä tässäkin niin kuin kyllä tuli esiin se, että paljon näitä, näitä tuota, aineistoja on käytetty hyväksi, niin kuin täälläkin sanotaan, että neljä, kolme kokousta, neljäkin kokousta vuodessa siihen käytetään, että pyöritellään näitä mittareita. Ja siinä on myös tämä koululaiskysely yhtenä lähteenä, että ne on kuitenkin löytäneet sitten ainakin osan kunnista perille asti. Ja, mutta sitten toisaalta kunnissa kerätään myöskin omia, omia aineistoja ja pyydetään nuoria ja lapsia ja nuoria kertomaan, että mitä he itse haluaisivat harrastaa ja mitä toiveita heillä on. Sitten tästä harrastusta kun toteutuksesta seuraavaksi. Kysyin sitä, että millä tavoin kunnassa sitten on oikeasti lähdetty toteuttamaan harrastustakuuta, mitkä on ne yhteistyökumppanit ja tahot, kenen kanssa sitä viedään eteenpäin, vai onko se vain kunta yksin. Ja selkeästi suurin osa kunnista oli, tai toteutti, teki yhteistyötä yhdistysten, paikallisten yhdistysten ja seurojen kanssa. Toinen tavallinen tapa, mä en itsekään nähdä, näitä kun on niin pienellä, niin, niin kunta tukee taloudellisesti tai muuten seurojen tai yhdistysten järjestämää toimintaa, että välttämättä ei itse tee, varsinkin jos on pieniä kuntia, niin se voi olla paljon järkevämpää antaa yhdistyksille mahdollisuudet toteuttaa. Tai sitten on niin, että kunta yksinään järjestää, mutta se oli aika pieni osa, joka vastasi näin, eli reilu 10 prosenttia. Sitten oli myös mahdollisuus vastata, en osaa sanoa niitäkin. Todennäköisesti siinä on yksi kunta, joka on sanonut, että on 4 prosenttia tässä kokonaisuudessa näyttää siltä. Mielenkiintoista on tietenkin myöskin tietää, että kenelle se oli suunnattu se toiminta. Täälläkin tuottiin jo esiin, että, että, ainakin alle 18 vuotiaat on kohderyhmiin, mutta nyt puhutaan jo niin kuin kahteen viiteen ikävuoteen, ehkä vähän vielä vanhempiinkin, että saataisiin tämä harrastaminen kohdennettua mahdollisimman laajalle nuorten joukolle. Ja kuten tästä, näistä pylväistä tai palkeista näette, niin pääsääntöisesti tämä toiminta oli kohdistettu peruskoululaisille. Yläkouluikäistä ja alakouluikäistä oli siellä. Tässä ei ole nyt semmoinen, että, voisi, niin kuin, että tässä tulee 100 prosenttia, tässä voi valita monta mahdollisuutta. Niin, niin tota, peruskoululaisille pääsääntöisesti oli tämä harrastustakutoiminta, mutta sitten suurin piirtein yhtä paljon toisen asteen opiskelijoille ja alle kouluikäisille oli myöskin toimintaa suunnattuna. Harrastamisen hinnasta on ollut puhetta, sitäkin kysyimme mitä se maksaa. Ja suurin osa vastasi, että toiminta on ilmaista, eli 80 prosenttia. Sitten noin 10 prosentissa tuli vastaukseksi, että toiminta on maksullista, ja taas tuli tämmöinenkin vastaus, että en osaa sanoa. Mutta sitten tähänkin oli lisäselvityksiä, niin, tai mä kysyin sit sitä ihan sitä euromäärää, että kuinka paljon se kunnassa maksaa se harrastaminen, niin silloin tota, ne, joissa oli jonkunnäköinen maksu, niin ne maksut oli todella pieniä kuitenkin. että Maksimissaan 50 euroa maksaa tämä harrastaminen. Että, että se oli vielä, niin jos ajatellaan tätä niin harrastuksiin kiinni pääsemistä, niin se oli vielä hyvin kohtuullinen summa. Ja tässä nyt täytyy jotenkin ajatella sitä juuri, että niin kunnan tarjoama tai yhteistyössä seurojen tai muiden yhdistyksen kanssa tarjottua toimintaa, mitä me tarkastellaan tässä, niin se menee ihan eri hintaluokassa, kun sitten puhutaan tästä kilpailusta tai tämmöistä hyvin Niinku, tiukan organisoidusta ja ammattimaisesta toiminnasta. Et, et niinku, jos ajatellaan että tätä kautta, niin hinta ei kyllä ole este, ja se tuli monesti, tai se ei tullut myöskään esteenä, kun mä kysyin, että onko kunnissa tunnistettu harrastamisen esteitä, niin se, tai hinta ei siellä noussut esteeksi. Sitten tässä haluan myöskin lopuksi tässä kyselyssä käydä läpi myöskin sitä arvopohjaa, että miltä millaisista arvoista lähdetään liikkeelle tässä harrastustakun toteutuksessa. Tosin oli mainittu nyt sen mukaisesti, mitä lukee siellä harrastustakunkin määritelmissä, että ei he itse niitä nimennyt sinne. Mutta kuitenkin se on ihan kiinnostavaa nähdä, että miten, miten vastaukset jakautuu. Ja kuten näette, niin tasa-arvo ja yhdenvertaisuus oli käytännössä niin kuin jokaisen harrastustakun toimintaa toteuttavan kunnan arvopohjana, sen päälle sitä rakennettiin. Samoin oli myös yhteisöllisyys, että 90, kunnassa kymmenestä niin yhteisöllisyys määritti sitä toiminnan suunnittelua ja toteuttamista. No, terveet elämäntavat mainittiin siellä myöskin hyvinkin usein. Sitten monikulttuurisuus ja ympäristön kunnioittaminen sekä kestävä kehitys, ne oli sitten vähän vähemmän mainintoja saaneita arvoja. Tätäkin mä kysyin sitten vielä tarkemmin, että se on helppo laittaa rasti ruutuun, mutta sitten oli ihan kiinnostavaa nähdä, että mitä oikeasti kunnissa tapahtuu tämän asian eteen. Kyllä siellä aika erilaisiakin vastauksia tuli ja tuli paljon nimenomaan tähän tasa-arvo- ja yhdenvertaisuuden toteutumiseen ja yhteisöllisyyteen. Ja aika usein mainittiin niin kuin niissä käytännön esimerkissä myöskin terveet elämäntavat, että vaikka on kerhotoimintaa, jossa on niin kuin ravi, niin kuin kokkikerhoa tai tämmöistä, että, että on pohdittu sitä terveellistä, tai pohditaan niin terveellisen ruoan merkitystä ja opetetaan lapsille niitä asioita esimerkkinä. Ja monikulttuurisuuttakin pyrittiin ottamaan esiin, mutta kyllä ne esimerkit olivat todella vähäisiä. Ja ympäristöstä löytyi muistaakseni yksi ainut maininta sitten niissä käytännön esimerkkeissä. Tätä asiaa kävin läpi myöskin sitten niissä teemahaastatteluissa. Ne voisi vaikka lukasta tästä nämä pari esimerkkiä. No, yhdenvertaisuudessa ollaan siitä, sitä huomioitu, että meillä pääsisi maksutta tai mahdollisimman edullisesti harrastamaan. Ihan tällaisia maksuttomia vuoroja alle 18-vuotiaille. Kunta tarjoaa sitten ihan tämmöisiä harrasteryhmien vuoroja, perheliikuntavuoroja, jotka ovat ihan avoimia ja maksuttomia. Siinä tulee sitä yhdenvertaisuutta. Ja tietenkin meidän liikuntakerho- ja harrastuskerhotoiminta kouluilla ja iltapäivisin on maksutonta. Ja seuroillakin on sitten kevennettyjä hintoja tietyille kohderyhmille. No tässä niin kuin yhdenvertaisuus ehkä näyttäytyy sellaisena niin kuin maksuttomuutena, mutta kyllä sen on tietty monia muitakin asioita. Ja sitten tämä toinen esimerkki. No mun mielestä ne on niitä asioita, joita me on otettu huomioon alusta alkaen ja siinä harrastuspolun luomisessa. Että nämä tärkeät asiat kulkee tässä koko ajan mukana. Et ei me haluta niinkö mitään diipadaapa pajuttuja vaan vaikuttavuutta. Ja se, että oikeasti niinku suunnitelmallista toimintaa ja mietitään niitä tavoitteita, ja sitten sillä palautteen ja kokemuks kokemuksen mukaan ketterästi voi lähteä muuttamaan sitä toimintaa. Et nä näissä parissakin esimerkiksi tulee näkyviin, että et yhdenvertaisuus tai arvopohjakin voi olla monenlaisia ajatuksia. Et mä sanoin, voisin sanoa kyllä, että et niinku toi maksuttomuus on aika semmoinen helppo tapa ajatella yhdenvertaisuutta, että se on niin kuin helppo kuitata sillä, että nyt kaikki pääsee, kun ei ole hintaa, mutta ei, ei se ole ehkä se riittävä tekijä kuitenkaan. Me ollaan nähty, että jos se olisi siitä kiinni, niin kaikki asiat olisi erinomaisesti tämän osalta. Niin, harrastusta kun toteutuksen seuranta kun kunnat sitten ilmoitti toteuttavansa kun mukaista toimintaa, niin oli tietenkin sitten vielä tärkeää saada tietoa siitä, että seurataanko sitä asiaa jotenkin sitä toteutusta. Tässä on nyt jaoteltu taas kuntatyypin mukaan tämä toteutuksen, ei kun, anteeksi, seurannan toteutuminen. Kaupunkimaiset kunnat niistä vastaista lähes kaikki ilmoitti, että Kyllä, seurantaa toteutusta seurataan, mene sanat Ja Maaseutumaissa kunnissa sitten taas vastaavasti vähiten. Ja tässäkin vielä näkee tuossa maaseutumaisten kuntien palkkien ohessa, että en osaa sanoa, osuus oli kohtuullisen korkea. Sitten tässä oli nyt nämä varsinaiset tulokset, nopeasti läpikäytynä. Niitä löytyy sitten sieltä raportista tarkemmin ja enemmän. Mutta ehkä sitten vielä tärkeämpää, kun on, on saatu tulokset, niin on miettiä, että mitä sitten sen jälkeen, enkä mäkään nyt mitään, mitään niin kuin valmiita vastauksia pysty tässä sanomaan, että tehdään näin ja toimitaan noin. Mutta tota, kuitenkin jotain johtopäätöksiä, mitä ihan automaattisestikin tästä tuli mieleen, niin niin haluan tuoda esiin ja sitten myöskin laadin tämmöiset suositukset jälleen kerran. Mitä voisitte? manuaalia nyt vaan toteuttamaan. No, tämmöinenkin tuli vastaan, tämmöinen kommentti. Puskista tuli harrastustakuu. Se jäi niin soimaan mun päähäni. Öö. Että tässä on nyt semmoinen niin tavallaan tässä lähtötilanteessa, niin kuin Mikko sanoi, että tämä on baseline, niin tämä ehkä hyvin tiivistää sen, että, että nyt on käynnistetty toiminta, mutta se ei ole kyllä vielä niin kuin kunnissa kauhean hyvin kirkastunut. Osassa on todella hienosti, mutta valtaosassa ei vielä ole niin kuin mennyt se asia eteenpäin. Että se on niin nähtävissä nyt tämän raportinkin pohjalta, että, että niin on hyvä tahtotila ja niin kansallisella valtakunnan tasolta halutaan nyt tätä asiaa edistää, mutta se ja puskea eteenpäin, mutta et se, miten se sitten implementoidaan viime kädessä, niin se jää nähtäväksi, että tällä hetkellä ei voisi sanoa, että olisi kauhean hyvin vielä tuonne kuntiin tämä asia. Öö, ja siitä kertoo ehkä sekin, että me saatiin mukaan nämä 180 kuntaa edes niinku vastaamaan jollain tasolla ja puolet jätti vastaamatta. Yksi Mun mielestäni keskeinen johtopäätös tai et, niinku, tulos on, et, että pitäisi päästä eroon niin sanotusta polkuriippuvuudesta. Se on tämmöinen niinku, laajemminkin talous- ja sosiaalitieteessä käytetty ihan teoria, tämä polkuriippuvuus. Ja varmaan asiantuntijat ei tykkää, että sitä käytetään näin lepsusti, mutta mun mielestä se ehkä tiivistää aika kivasti sen, että mitä niinku, näissä sekä haastatteluissa että näistä tutkimustuloksista muutenkin nousi, että, että, tehdään asioita vähän niin kuin aina ennenkin on tehty aika monessa kunnassa, että ne avovastaukset, vaikka niin kuin he raportoivat, tai kunnista raportoitiin, on tehty niin sitä tavoitteellista toimintaa, mutta, mutta, sitten sen käytännön mallit oli aika usein kuitenkin sitten juuri, että esimerkiksi harrastustaku seuranta tai harrastustaku on vähän niin kuin liikkuva koulu, niin eihän se voi olla ihan sama asia. Että se voidaan, tai niin kuin vaarana on se, että kuitataan tämä tärkeä harrastustakuu, ajatus ja toiminta, toiminta, suositus sillä, että meillähän on, tehdään jo matalan kynnyksen toimintaa ja meillä on liikkuvaa koulua. Ja miten sitä polkuriippuvuutta voisi katkaista, on tietenkin, ja nämä on nyt, jos täällä on kuntien ihmisiä, niin helppo on heittää täältä. Mä tiedän, että se ei ole niin kiva sitten lähteä niitä toteuttamaan, mutta, mutta kun me tiedetään nämä asiat, niin kuin täällä tuli jo esiin, niin moneen kertaan näitä on sanottu, että tämä on tilanne, niin kyllä sitten pitäisi lähteä nyt ottamaan, ottamaan vaan sitten se sorv, mikä se nyt on sorv, mikä joku työkalu käteen ja ruveta tekemään muutoksia. Ajattelu- ja toimintatapojen uudistaminen on mun mielestä ehkä se keskeinen semmoinen, mistä pitäisi lähteä oikeasti katsoa asioita uudella tavalla. Ja sitä, mitä mä toin alussa esiin, niin tämmöinen yhteistyö. Kaikki niin kuin ne jo, instanssit ja ihmiset, jotka on lasten ja nuorten ympärillä, pitäisi kyllä saada yhteistyön piiriin. On se sitten, niin kuin, tai niin kuin en mä osaa sanoa tietenkään, mikä toimii missäkin, mutta, mutta niin aina voi jotkut tahot tehdä yhteistyötä ja seuraavat tahot taas, ja, ja, viestiä voi viedä eteenpäin, ja asioita voi lähteä katsomaan uusilta, uusista näkövinkkeleistä sitä kautta. Sitten myöskin tämä sitouttaminen, että jos ajatellaan ihan kunta, kuntaa itsessään, niin tota siellä eri hallintoyksiköiden sitouttaminen, että se on vähän niin kuin näissä vaikka nuorisotakuuseen tai johonkin muuhun sosiaalitoimen tai opetukseen puoleen liittyenkin, niin tämmöistä monialaista yhteistyötä, että pitäisi ottaa niinku tämän harrastusasiankin eteenpäin viemiseen niinku muutkin kuin joku sivistystoimi tai joku toimi, mikä on niinku nuorten kanssa tai vapajan kanssa. Et siihen kuuluu te kouluterveydenhuolto tai neuvola tekninen toimi, mitä muita niitä sitten voi olla, että et, et niinku yhdessä miettii ratkaisuja. Ja lisäksi sitten se lasten ja nuorten kuuleminen. Sitten tiedon hyödyntäminen ja ajan seuranta. Tämäkin tuli esiin. Kunnilla on avainrooli ihan aidosti lasten ja nuorten harrastamisen edistämistyössä. Ja jotta se niin menisi eteenpäin, tai he voisivat tehdä sitä sen mukaista työtä, niin tieto on saatavilla. Sitä pitäisi vain hyödyntää. Toisaalta. Mielestäni on hirveän tärkeää, että kuitenkin seurataan samaan aikaan, mitä niin lasten ja nuorten tai perheidenkin vapaa-ajassa tapahtuu. Että se on, niin kaikki tietää, että vapaa-aika on aika kaupallista nykyään, niin kaikkia tämmöisiä trendimuutoksia pitäisi seurata. Että, äh, niin täällä yksi avo Vastaus mielestäni oli myös sellainen, kun jäi mun päähän soimaan, niin Mä voisin sen lukasta, että meidän pitäisi pystyä murtamaan perheessä ja lapsissa elävää myyttiä siitä, että harrastaminen on mahdollista vain ohjatun toiminnan kautta ja menestyminen on mahdollista vain ohjatun toiminnan kautta. Myös OKM ja muiden valtakunnan tason toimijoiden suunnalta olisi toivottavaa muokata asenneilmapiiriä harrastamista kohtaan avaraammaksi. Minusta oli tosi tärkeä huomio. Ja täälläkin on näissä eri puheenvuoroissa juurikin puhuttu tästä organisoidusta ja tämmöisestä omaehtoista, niin se tulee myöskin kunnissa kyllä, jossa, jossain ainakin näissä vastauksissa tuli esiin tämä, tämä jako. ja tähän mä haluan tuoda nyt esimerkkinä ihan omakohtaisen kokemuksen. Mä oon omassa kunnassani niin havainnut tietenkin, kun tätä työtäkin on tehnyt, niin tota, pikkutyttöjen keppihevosharrastukset. Minusta se on niin loistava esimerkki tästä, niin kuin miten voidaan harrastustakuuta lähteä seura kunta yhteistyönä toteuttamaan. On pikkutyttöjä, jotka harrastaa sitä omaehtoisesti. He kokoontuvat. Mulla on useampikin esimerkkejä. Mä sit niin pohtimaan tätä asiaa, niin mä kuulin esimerkiksi yhdeltä äidiltä, että seitsemänvuotias tyttö on, on liitetty WhatsApp-rinkiin ja hän, äiti opetti vähän, että miten sit siihen vastaillaan, kun he organisoivat itse tämmöisen keppariharrastusporukan. jotenkin mä koin, että se on kauhean tärkeää, että ne tytöt saisi sais niinku ohja, ehkä kuitenkin semmoista niinku vähän paremminkin ohjattua toimintaa, missä he pääsevät niinku oikeasti kehittymään, niin me saatiin sitten järjestymään omaan kuntaan seurayhteistyönä niinku seura yhteistyönä ja nimenomaan harrastustakuu, että pystyy niinku toteuttamaan sitä harrastustakuuta kunnan kanssa yhteistyönä ja sitten nämä pikkutytöt pääsivät harrastamaan ja 20 tyttöä tuli ihan heittämällä sisään siihen, Mielestäni niin tämä on yksi loistava esimerkki siitä, että miten niin omaa voidaan tot niin hyödyntää. Siinä tulee liikuntaa, siinä tulee taidetta, siinä tulee kulttuuria. Tämä on oikeasti ihan vanhaaikasta. Ei mitään uutta tarvitse keksiä. Näin on niin ennenkin leikitty ja toimittu. Mutta nyt sitä voidaan sitten vähän ehkä organisoida vielä lisäksi päälle. Sitten nämä hienot suositukset. Neljä kohtaa. Aikakin rupeaa olemaan jo ohi. Näköjään Mä menen tän nyt ihan nopeasti. Mä innostuin tässä loppukohde. Tahto, koordinointi, resurssit, viestintä. Ja ihan nopeasti niistä. Myönteinen tahto on mun mielestä yksi keskeinen asia, että saadaan asiat menemään eteenpäin. Kaik, että se positiivisuuden kehä kuntiin. Siellä ihmisiä, jotka niin kuin kokee tärkeäksi tämän edistämistyön, asenteet on kohdillaan. Ja sitten se vastuutahon nimeä myöskin, että et, ei vaan niin anneta rahaa, että tehkää mitä teette, vaan että sitä seurataan ja vastuutetaan sitä toimintaa resurssiviisaus, rahoituksen saaminen tai niin kuin rahoitusinstrumenttien tuntemus on tärkeää. Jos ei ole kunnassa itsessään sitä budjetoitavaa rahaa, niin on mahdollisuuksia myöskin hakea avust niin avustuksia kuntaan. Öö, oma, öö, sitten ehkä tämä kunnan oma leimaisuus ja omaehtoisen harrastamisen tukeminen ohjatun rinnalla. Yhteistyö. Tässä on nyt vähän Ehkä resurssiviisauden näkökulmasta samoja asioita, mutta niin kuin, että tunnistetaan niitä mahdollisuuksia ja, ja semmoisia ehkä vahvuuksia, mitä kunnassa voi olla. Sitten viestintä ja vuorovaikutus. Se, mikä nyt aika nopeasti, kun rupesi tätä työtä tekemään, niin kävi ilmi, että, että niin kuin ei tästä asiasta tiedetä. Voi olla, että kunnassa on käynnissä se, mutta sitten taas kunnan sisällä taas ei tiedetä Ihan niin kuin työntekijätasollakin, että, että on, onko meillä vai eikö meillä harrastusta, sekin tuli vastaan tutkimusta toteuttaessa. Eli ihan niin kuin tämän harrastustakun toimenpidesuosituksen tunnetuksi tekeminen kansallisesti ja kuntatasolla. Tiedottaminen, viestintä, nämä no, on niitä ihan ikuisia samoja kysymyksiä, mitä on aina kohdattu, että viestintä ei vaan toimi. Niin siihen pitää kiinnittää osallistaminen, määrätietoisuus. Ja viimeisenä sitten koordinointi ja toteutus. Tämä tuli esiin myöskin näissä teemahaastatteluissa, että se ei riitä, että niin kuin annetaan rahaa ja, se, ja käynnistetään toiminta, vaan, vaan niin kuin nämä pitää niin kuin rakenteisiin kirjata nämä, nämä tota tehtävät, jotta niin kuin ne säilyy jatkossakin. Jos ihminen työntekijä vaihtuu, niin seuraavat toteuttaa sitä, sitä samaa tehtävänkuvaa ja työnkuva säilyy silloin. Systemaattisuus ja yhteistyö myös tässä. Ja sitten ehkä tämmöinen ihan... Konkreettinen etenemissuunnitelma, miten lähdetään toteuttamaan harrastustakuuta. Okei. Tässä oli nyt tämä minun osuus. Meillä on nuorisotutkimusverkoston sivuilta nähtävissä myöskin niin kuin hankkeen kotisivut. Sieltä voi katsoa myöskin valtakunnallisen koululaiskyselyn tuloksia. Vähän, tai mon, montaakin sellaista valikkoa siellä niille. Näin. Kiitoksia. Niin tota, otetaan ensimmäinen puheenvuoro. Vapaa-aikatoimen sihteeri Maija Puolakan-Aho Naantalin kaupungista. Tervetuloa kommentoimaan tuloksia. Ja Kuntaliitto valmistautuu. No niin, mikrofoni. Hyvää iltapäivää munkin puolesta ja tosiaan tuun Naantalista. Naantali on pikkuriikkinen kaupunki tuossa Turun liepeillä, 20 000 asukasta. Vuonna 2009 saaristokunnat Rymättylän merimasku ja Velkua liitettiin Naantalin kaupunkiin. Eli nyt ollaan semmoinen saaristo-osakunta ja saaristokunnaksi kovasti mielitään. Eli mistä kaikki sai Naantalissa alkunsa harrastetakun merkeissä niin kun valtuusto, hallitus ja valtuusto käsitteli vuoden 2018 talousarviota, niin se edellytti vapaa-aikapalveluita luomaan, luomaan, jonkinlaisen mallin Naantalin harrastetakuun toteuttamisesta. Ja sen mallin piti olla valmis ensimmäinen ja rahaa saatiin harrastetakuun toteuttamiseksi syksylle 20 000 euroa. Ja kun se tuli meille vapaa niin me oltiin ihan kauhuissaan, että millä ihmeen keinolla me pystytään vastaamaan tähän haasteeseen. Että älyttiin tietysti, että on isosta asiasta kyse. Ja todettiin myös se, että me ei omin voimin kyllä pystytä sitä lähteä viemään eteenpäin. Ennen kuin tehtiin mitään, niin me mietittiin sitä, että mitä me tavoitellaan kuulla. Haluttiin taata jokaiselle naantalilaiselle jonkinlainen mielekäs harrastus, mielekästä tekemistä, kaverisuhteiden vaalimista, itsensä kehittämistä, omien vahvuuksien löytämistä lähellä omaa elinpiiriä, lähellä omaa kotia ja koulua. Ja sitten katsottiin sitä harrastamista monipuolisena ja katsottiin sitä avoimin silmin, eli ei niin kuin suljettu siinä vaiheessa vielä mitään pois ja todettiin, että yhteistyötä täytyy tehdä laajalla rintamalla. Me päätettiin palkata osa-aikainen harrastetakuun koordinaattori, joka aloitti ensimmäinen helmikuuta 2018. Ja hänen tehtäväkseen annettiin suunnitella tämä malli meidän muiden kanssa yhteistyöstä. yhteistyössä. Ja se, miksi me lähdettiin palkkaamaan henkilö toteuttamaan sitä, niin Todettiin, että me pystytä suunnittelemaan, aika suunnitelmallisuuteen, ja todettiin, että me saada mitään järkeä siihen toimintaan, jos me mietitään sirpaleisesti siellä, täällä ja tuolla jotain asioita. Ja ensimmäinen vaihe oli, että maaliskuussa me tehtiin laaja kysely kaikille perusopetuksen, lukion ja Raision ammattiopiston naantalilaisille opiskelijoille harrastamisesta. Vastaukset tai oppilaat vastasivat koulupäivän aikana siihen kyselyyn ja, ja haluttiin tehdä se koulupäivän aikana, ettei vanhemmat sotkeudu niin niiden lasten mielipiteisiin. Eli me haluttiin tietää, mitä lapset ajattelevat harrastamisesta ja mitä he haluavat harrastaa, ettei vanhemmat saa vaikuttaa. Me saatiin aika paljon negatiivista palautetta opettajilta, jotka olivat sitä mieltä, että teillä on ihan turha kysyä lapsilta, koska ei ne tiedä kuitenkaan mitään. Ei ne osaa vastata tähän kyselyyn. No, meidän tämä henkilö, joka tästä vastaa, niin meni mukaan tekemään sitä kyselyä. Eli hän oli lasten apuna ja kertoi, jos eivät tienneet, mitä harrastaminen on ja niin poispäin. Ja me saatiin 1800 vastausta, tai 1800 oppilasta vastasi kyselyyn. 84 prosenttia ilmoitti, että heillä on jonkinlainen harrastus. 7 prosenttia alakouluoppilaista ilmoitti, että ei ole harrastusta. 19 prosenttia yläkoulun oppilaista, 22 prosenttia lukion ja 35 prosenttia ammattiopiston oppilaista ilmoitti, että ei ole harrastusta. Sitten näissä alakouluissa ja yläkouluissa oli eroa. Meillä on kaksi yläkoulua, Maijamäen yläkoulu ja Suopelo yläkoulu. Ja Velkualla tietysti Lossin takana on yhtenäiskoulu, eli siellä on alakoulu ja yläkoulu. Niin Maijamäen koulun oppilaista suurin osa on kuljetusoppilaita. Eli ne kuljetetaan saaristosta bussilla ja Suopelto on koulu, jossa oppilaat tulee siitä lähistöltä. Ja sen takia oli aika niin kuin, suuret erot Maijamäessä ja Suopelossa. Eli Maijamäen koulusta 25 prosenttia ilmoitti, että ei ole harrastusta. Ja samoin saariston alakoulut, Rymättylän merimasku ja velkoa, niin harrastusten määrässä oli tosi suuret erot. No meillähän oli ihan itsestään selvää, että mihin sitä lähdetään viemään. Lähdetään viemään Maijamäen yläkouluun, ja saaristoon. Sitten se sitouttaminen. Ketä me haluttiin sitouttaa tähän harrastetakuuseen? No me haluttiin sitouttaa kaikki. Ka kaikki toimijat, kenen kanssa me oltiin siihen asti tehty yhteistyötä. Eli kunnan toimijat, seurat, seuraparlamentti, nuorisovaltuusto, kulttuurifoorumi, Nantali-opisto, Nantali-musiikkiopisto, kouluterveydenhoitajat, sosiaalitoimi, yksityiset toimijat, ketä tiedettiin, että järjestää erilaista toimintaa, koulut, rehtorit, opettajat ja se parjattu liikkuva koulukin haluttiin tähän mukaan, ja seurakunnat, koska seurakunnilla, seurakunnat on meidän ihan niin luontainen yhteistyökumppani. Ja näiden tahojen kanssa niin Osaan kanssa tehdään yhteistyötä vieläkin, osa, osa on vähän hiljaisempaa ja on tullut uusia toimijoita mukaan. Ää, raportissa mainitaan aika vahvasti tuo 4H-toiminta. Se on meidänkin yhteistyökumppani ollut jonkun verran, eli leiritoiminnassa ja on ollut mukana toteuttamassa eri osioita. Ja sitten 4H on, on keinot hankkia nuorten vapaille ryhmille rahoitusta. Eli semmoista toimintaa, että esimerkiksi Rymättylässä, joka on saaristokunta, niin neljähon kautta hankittiin nuorten vapaille ryhmille pesäpallovälineet. Eli nuoret itse teki hakemusta ja niin poispäin, osallistettiin heitä. Neljähossa on semmoinen yksi negatiivinen piirre, että aika tiuhan ovet käy, eli henkilöstö vaihtuu ja on suuria alueita, niin se on jonkun verran tuottanut vaikeuksia. Kenelle meidän harrastettakutoiminnot toiminnot on alakouluikäisille, yläkouluikäisille, lukioikäisille. Pääasiassa alakouluikäisille valitettavasti yläkouluikäisiä ei ole tavoitettu niin paljon kuin olisi haluttu. Et siinä meillä on aikamoista tehtäväkenttää vielä. Omaehtoinen toiminta on mainittu aika monta kertaa tämän päivän aikana jo. Meilläkin se oma toiminen liikunta on ollut tapetilla ja nuorten kanssa on keskusteltu omatoimivuoroista, omatoimivuoroista eri paikoilla, mutta ne, niitä ei ole saatu toimimaan ja siinä on koettu sitä epäonnistumista ja jotenkin, en mä tiedä miksei, miksei ne ei vaan niin lähtenyt. Tiloja olisi ollut ja välineitä, mutta ei me, sa, ei me, saatu sitten lopulta niihin yhteyttä. Sitten aika hauskaa oli siellä tähän polkuriippuvuuteen liittyen, niin kyselyssä tuli esille, että joku nuori oli tai vastasi avoimen kysymykseen, että se on tosi hienoa, että kaupunki järjestää noita laskettelumatkoja eri paikkoihin, mutta olisi kiva, kun minutkin opetettaisiin laskettelemaan, niin minä voisin osallistua matkalle. No, tähän kuvaa sitä, että miten me niin oletetaan, että kaikki osaavat. Se oli ihan selvä vinkki meille, että okei, okay, lumilajit on se, mihin meillä täytyy panostaa. Se on tuolla rannikolla joskus vähän haastavaa, mutta tota, jonkun verran laskettelu koulu, koulutusta ja luistelua on järjestetty. Tanja Matarma mainitaan tuossa raportissa ja, ja tota, hänen tutkimus- ja haastatteluaineisto aineisto tukee omaehtoista liikuntaa ja siellä mainitaan lähiliikuntapaikat. Lähiliikuntapaikat on meille myös tosi tärkeitä. Me ollaan rakennettu nyt Rymättylän koulun pihalle lähiliikuntapaikka, eli se saaristo, osa-alue siellä saaristossa, ja Maijamäen koulun yläkoulun, Maijamän yläkoulun, pihalle avattiin viime viikolla lähiliikuntapaikka. Ja me toivotaan, että ne on tosi kovassa käytössä sekä koulupäivän aikana että iltasin ja viikonloppuisin. Ja oppilaita tuli viime viikolla e, hyvä vinkki, et kun yläkoulun pihalla on pari pingispöytää ja koulupäivän aikana koulun välineet on käytössä, mutta entäs jos ei ole mahdollisuutta tai ei ole itsellä mitään pingisvälineitä, niin me vietiin sinne hallivalvojille pingismailoja ja palloja ja he voivat käydä sieltä niitä lainaamassa. ja Jos ne varastetaan, niin no, sitten ne varastetaan. Ei voi mitään, mutta kokeillaan kuitenkin. Osallistamisesta sen verran, että se ensimmäinen vaihe oli se kysely, missä lapset ja nuoret osallistettiin. Niin, se piti sanoa, että meidän koordinaattori vaihtui helmikuussa, eli aloitti uusi susse, jolle lisättiin sitten myös koulun kerhorahojen koordinointi ainakin osittain. Eli niin haluttiin yhdistää kahdet rahat, että saadaan niin kuin, tai tiedetään, missä mennään koulukohtaisesti ja missä mennään niin kuin, koko kaupungin alueella. Öö, viime keväänä on tavattu koulujen oppilaskunnat, ala- ja yläkouluissa, tavattu rehtorit, kyselty toiveita, ajatuksia, ideoita, palautetta. Ajateltiin, että me ei järjestetä mitään uutta kyselyä, koska se on aika massiivisen, massiivinen ja paljon työtä vaativa. Ei ainakaan vielä, että jossain kohtaa sitten kysellään taas. Ensi keväänä on tarkoitus järjestää lasten parlamentti, jonka aiheena on harrastaminen. Kerhoissa ohjaajat kuuntelee, havainnoi, kuulevat, nuorisovaltuusto, sitä on osallistettu, kyselty heidän mielipiteitään lähiliikuntapaikkojen rakentamisessa ja suunnittelussa on kuunneltu oppilaita, mitä he niin kuin ajattelee lähiliikuntapaikasta, mitä he sinne haluaa. Leena mainitsi tuossa äsken, että tiedottaminen on joskus vähän haastavaa, niin on. Joskus tuntuu, että vaikka kuinka paljon tiedottaa, niin kukaan ei tiedä höykäsen pöläystä mistään asioista. Meillä täytyy ihan selkeästi miettiä uusia keinoja ja uusia tapoja tiedottaa. Ja sitten pitää pohtia syvällisemmin, mitä me tarjotaan, minkä nimisiä toimintoja meillä on. Liikuntakerhoja on järjestetty sata vuotta ainakin sillä nimellä, niin varmaan täytyy miettiä, että mikä se liikuntakerhon nimi voisi olla. Osallistaa siihenkin niitä lapsia ja nuoria. Me kysyttiin siinä kyselyssä, että milloin lapset haluaa harrastaa. Ne haluaa harrastaa koulupäivän jälkeen ja illalla. Sitten kun kysyttiin, että entäs koulupäivän aikana, niin se otti, että joo, se olisi ihan kiva, mutta ei opettajat anna meidän kuitenkaan harrastaa. Että heillä on niin lapsillakin jos se tieto, että harrastukset on koulupäivän jälkeen tai illalla. Että ei ole mitään muuta vaihtoehtoakaan. Kuinkahan paljon mulla on vielä aikaa? Tota, ää, me mietittiin sitä, että me mahdollistetaan myös uudet niin kuin mallit, ja me ollaan tosi ylpeitä liikuntaetsivästä. etsivästä. Et liikunta on kuitenkin aika vahvassa roolissa tässäkin, vaikka paljon muitakin harrasta, harrastuksia on. Ja Leena mainitsi, että keppari, kepparit on keppareita tehty ja kepparikerhoja on. Ja Tiedekerho on se, joka on tänä, tänä, tällä hetkellä Naantalissa tosi suosittu, että on hauska katsoa, kun lapset tekevät tulivuoria. Se on mielenkiintoista. Ja, ää, tiedekerhot ovat saaneet sellaisia lapsia ja nuoria mukaan toimintaa, joita ennen ei ole meidän piireissä näkynyt, ja siellä on myös erityislapsia. Mutta Liikuntaetsivä, yläkoulujen liikuntaetsivä, joka menee silloin paikalle, kun kouluterveydenhoitaja ja nuori on keskustellut ja on sovittu, että liikunta etsivän kanssa ruvetaan etsimään harrastusta. Se voi olla liikuntaharrastus tai se voi olla joku muukin harrastus, ettei me niin tarkkoja siitä olla. Sitten sporttikummitoiminta, sitä aloitellaan ja tällä hetkellä kovasti keskustellaan e-sportista, joka kauhistuttaa minua, kun en ymmärrä siitä mitään, mutta siitä keskustellaan kuitenkin. Viime, meillä on ohjausryhmä harrastetakussa. Viime viikolla sosiaalityöntekijä sanoi, että tämä harrastetaku on, on tosi hyvä juttu heidän asiakkaiden kannalta. Ja hän kertoi esimerkin, että hän oli jutellut perheen kanssa, jossa oli todettu, että ei meidän perheessä ole koskaan tapana lähteä mihinkään. Että heille on ihan vierasta ajatus, että torstaisin lähettäisiin vaikka pelaamaan salibändiä tai jotain muuta. Että ei meillä ole, että tämä on ihan, ihan vierasta meille. Niin aika laajasti niin meillä täytyy ottaa huomioon ne perheet ja lapset ja nuoret, että ei tämä mikään yksinkertainen asia ole, <laughs> niin se on tässä todettu. Jep. Mutta sitten mä rupean tiivistelemään kanssa Kuten Leena Haanpää tuossa kirjoittaa raportissa, että seuraavien asioiden pitää olla kunnossa, jotta harrastustakuu onnistuu. Eli se tahto. Mä olen samaa mieltä. Nantalissa kuntapäättäjillä on ollut tahtoa, että he ovat antaneet meille tähän rahoituksen. Tällä vuonna, tänä vuonna 60 000 euroa. Ja ilmeisesti, mitä on budjettia ensi vuodelle väännetty, niin ei ole tulossa vähennystä. Eli se tahto takaa sen, että resurssit on kunnossa. Ja meillä täytyy käyttää ne viisaasti ja olla aktiivisia siinä. Meidän työntekijöiden kaikkien koordinaattorin lisäksi pitää nähdä tämä asia tärkeänä ja tiedottaa siitä asiasta. Ei voi jäädä seisoskelemaan ja olla tyytyväinen siihen, mitä on saatu aikaiseksi, vaan koko ajan olla hereillä. Viestintä on monen suuntaista ja monitasoista. Pitää tiedottaa yhteistyökumppanille, päättäjille, perheille, lapsille ja tällä viestinnällä sitoutetaan eri tahot toimimaan ja tekemään meidän kanssa yhteistyötä. Koordinointi, eli se nimetty henkilö. Me ei pärjätä ilman sussea, joka tekee 15 tuntia viikossa töitä harrastettakuun eteen. Se on ihan varma. Ei pystytä kehittämään toimintaan eikä pystytä vastaamaan niihin tarpeisiin. Tämä raportti on tosi hyvä. olen lukenut sen kannesta kanteen. Ja mä lupaan, että kaikki mun työntekijäni lukevat sen, ja sieltä löytyy paljon hyviä ajatuksia ja ideoita. Ja äh, kiitän raportin tekijöitä, ja kiitän tietysti sitä, että näin tärkeä asia on otettu esille Suomen maassa. Toivottavasti te saitte jotain tietoa siitä, mitä Naantalissa tehdään. Lähettäkää mulle sähköposti, jos haluatte tietää lisää, ja vastaan kysymyksiin. Kiitos Maijalle. Toi on se meidän malli, mikä me luotiin. Joo, nää, mä en tiedä, tuleeko nämä jakoon jonnekin, mutta otetaan Mari sitten seuraavana. Napakka puheenvuoroni niin päästään keskustelemaan. Joo. Kiitos. Ei ole mitään näyttää. Kiitos, Kiitos tästä mahdollisuudesta antaa kommentti, puheenvuoro. Tämä on mulle tosi tärkeä teema ja sen takia minulla on pakko olla paperit, koska mun tekisi mieli kommentoida joka ikistä ja kertoa niitä omia näkemyksiä. Mä voin omasta taustasta sanoa sen verran, että mä vähän yli vuoden ollut kuntaliitossa töissä, mutta sitä ennen kuntatkeen tällä toiminut sekä sivistystoimenjohtajana että vapaa-ajan suunnittelijana, milloin mulla on ollut niinku liikunta, urheilu ja nuorisoasiat työn alla monesta eri näkökulmasta. Tämä raportti on mun mielestä tosi tärkeä ja tulee hyvin ajankohtaiseen aikaan, niin kuin tässäkin todettiin. Ja mulle iso ilonaihe tietysti oli se, että fokuksena on kunnat ja, ja sitten siihen kohdistuvan toimenpiteiden arviointi ja sieltä sitten niitä suosituksia, että mitä ehkä tulevaisuudessa kannattaa miettiä. Kun mä aloin lukea tätä, tätä raporttia, niin mä heti jäin kiinni jo näihin alkusanoihin. Eli, eli, kuntien näkökulmasta, mikä tuolta Naatalinkin esimerkistä tulee esille, niin tämä valtakunnallisessa ohjauksessa on hyvin vahvasti näkynyt tällainen takuumuotoinen, hyvinvointipainotteinen, tasa-arvoa ja yhdenvertaisuutta edistävä toiminta. Ja ehkä osittain tässä raportissakin tulee esille, että tätä on myös toteutettu eri keinoin ja eri tavoin, mutta näin on ja aika monesta näkökulmasta, niin kuin täälläkin, että nehän on tosi hyviä arvoja ja hyviä painotuksia, mitä varmasti kannattaa tulevaisuudessakin pohtia. Mutta mun kysymys ehkä tulee siihen alkuun, mistä me tämä päivä aloitettiinkin, että, että kuinka näiden toimenpiteiden kautta ollaan pystytty käsittelemään sitä vapaa-ajan mielekkyyttä ja siihen sisältyvää toimintaa. Mun mielestä sä sanoit hyvin, että jos käy kirjastossa, niin eikö se sitten ole harrastamista, jos se on mielekästä vapaa-ajan toimintaa. Siellä kuitenkin muitakin ihmisiä on, niin sielläkin ehkä jotain. Mut, mutta niin tämä on mun mielestä aika ydinkysymys tässä ja sitä mekin ollaan kuntaliitossa itse asiassa aika paljon pohdittu, kun me katsotaan, että mitä kaikkea kunnat tekee lasten ja nuorten vapaa toimintojen osalta. Toinen, toinen asia, mihin mä haluaisin tar tarttua on se, että kysys, siellä raportissa on hienosti kysymysmerkillä tuotu esille, että onko harrastaminen tai harrastustakuu matalan vai katalan kynnyksen toiminta? Ja siis tämä jäi mulle tosi vahvasti mieleen ja mun mielestä aika olennainen, olennainen huomio ja olennainen kysymys sillä lailla, että et sillä katalalla kynnyksellä viitataan niihin niinku juurtuneisiin tapoihin toimia ja jotenkin vaikka kuinka paljon sitä tarjontaa on niin jonkinlainen niinku kohtaanto ongelmatiikka tässä on ja siinä, siihenkin löytyy vähän mun mielestä vastauksia että lasten ja nuorten ja perheiden arjessa on tapahtunut jonkinlainen muutos ja jonkinlainen uudenlainen tahtotila kun mä olin kunnassa vapaa-ajan suunnittelija, niin yksi konkreettinen esimerkki, en tiedä miten Naantalissa on, mutta, mutta, mutta se mun oma kokemus oli, että harrastaminen, niin kuin tässäkin näkyy, se on koulupäiväyhteydessä tapahtuvaa toimintaa ja se on hirveän suosittua. Ne, ne vuorot, jos jaetaan tiloja, niin menee ensin. Viikonloput on vähän hiljaisempaa. Eli meillä on niin kuin uusi tässä, kun tässä puhuttiin jostain 80-luvun, mä 80-luvun alussa syntynyt lapsi, niin 80-luvun harrastava lapsi, joka itse olin, niin mehän tehtiin paljon viikonloppusi harrastamista. Ja arki meni niin kuin koulun tai sen päiväkodin rytmin mukaan. Siinä on tapahtunut muutos, että meillä jotain arjessa on myös lasten ja nuorten ja perheiden arjessa tapahtunut muutoksia. Mun mielestä olisi tosi tärkeää niin kuin pohtia, että mi miten miten me saadaan sitä kysyntää ja tarjontaa paremmin kohtaamaan, että mikä siinä ei niin kuin onnistu. Toinen mun mielestä, mikä tässä raportissa tuotiin esille, mihin me itsekin ollaan Kuntaliitossa havahduttu, on se, että lapset ja nuoret aika monenkin tutkimuksen perusteella kaipaa sellaista omaehtoista toimintaa. Ja itse asiassa kouluterveyskyselyssäkin tulee ilmi, että ne kaipaa aikaa läheisten aikuisten kanssa. Mutta miten tämä niinku huomioidaan sit siinä harrastustakuun toteutumisessa? Osa, onko meillä niinku riittävästi keinovalikoimaa sen kautta vastata tähän? Ja ehkä siitä semmoinen jatkokysymys siitä, että painotetaanko me liikaa sitten valtakunnallisesti ohjattua koulupäivän yhteydessä tapahtuvaa taidekulttuuri, liikunta- ja urheilupainotteista toimintaa. Mä itse kuntaliitos perusopetuksen asiantuntija, niin, niin Silti mä sanon näin, että onko se liikaa se painotus. Onko meillä tarpeeksi kohdennettu niitä resursseja tai, tai toimenpiteitä siihen paikkojen, tilojen ja puitteiden mahdollista niin käyttämiseen ja kehittämiseen? Mun mielestä tämäkin on tämmöistä kohtaantoon liittyvää ongelmatiikkaa, että mihin se resurssi kannattaa niin laittaa, että se olisi niin mahdollisi, saavuttaa mahdollisimman monen. Ja kuntien näkökulmasta niin aika usein tuossa Naantalissakin tuli, että tämä saavutettavuus ja saatavuus, niin sehän voi kunnan sisälläkin vaihdella ihan tosi paljon. Ja se on aika olennainen kysymys tämän tasa-arvon ja yhdenvertaisuuden kannalta. Sittenhän me tässä kuultiin aikaisemmin kanssa, että tämä harrastustakuun ideologia niin ei ole välttämättä jalkautunut kovinkaan hyvin kuntiin, mutta siihenkin vähän löytyi vastausta, että sillä lailla mä en ole kauhean yllättynyt asiasta, koska kunnalla on aika monta lasten ja nuorten vapaa-aikapalveluun liittyvää lakisääteistä tehtävää, minkä sisällä voidaan jo niinku tämmösiä harrastustakuuseen liittyviä konsepteja toteuttaa. En ole aina niin huolissaan, jos jotain määritelmää tai niin kuin tapaa toimia ei tunnisteta, jos siellä sisällä kuitenkin tapahtuu niitä hyviä asioita. Mutta sillä lailla on ihan samaa mieltä, että tämä kertoo kyllä siitä myös, että viestintä ja vuorovaikutus näiden eri toimijoiden tai tämä polkuriippuvuus, niin ei se ihan ole jalkautunut. Ja jos ei se kuntaan ole jalkautunut, niin tuskin se sinne kolmanteen sektoriin tai lasten ja nuorten ja perheiden arkeen on jalkautunut, että en mä usko, että, että kauhean moni lapsi ja nuori itse kuvastaa, että olen sitten harrastustakuuseen tai teen harrastustakuun mukaista toimintaa ja olen siksi aktiivinen ja hyvä toimija vapaa-ajalla, että ehkä se on niinku se mielekkyys edelleenkin. Se mikä mun mielestä on kivaa kuulla ja onneksi sillä lailla on iloinen, että tämä julkaisu tuli nyt, että täällä puhuttiin jo tästä, että nyt mä vedän viivan pois, toi, ota pois toi Islannin mallista. Eli, eli että toivon mukaan tätä tietoa, mitä nyt meillä on valtavasti, niin hyödynnetään siinä uuden suomalaisen mallin kehittämisessä. Ja minun mielestä oli mukavaa lukea niistä kunnista. Jos, Jossain oli niin kuin hyviä esimerkkejä tällaisista malleista, mitä on tehty, jossa on taklattu sitä saatavuuteen ja saavutettavuuteen liittyviä asioita, on mietitty, että miten lapsia ja nuoria osallistetaan, miten he voivat olla mukana sisällön sisältöön vaikuttamisessa, sen toiminnan tekemisessä tai miten sitä arviointia ja palautetta käsitellään niin, että päästään eteenpäin ja yhä useampi lapsi ja nuori on mukana toiminnoissa. Musta se on myös kiva, että täällä oli kuitenkin kuntia kanssa, jotka on, joiden toiminnot, nämä matalan kynnyksen, ei katalan kynnyksen toiminnot, mutta nämä matalan kynnyksen toiminnot on kohdistunut sekä alle kouluikäisiin että sinne sille toiselle toisen asteen opiskelijoihin, koska Voidaan myös ajatella, että jossain vaiheessa niin nämä samat, jotka ovat meidän järjestelmän läpikäyneet, niin he, he saavat niitä lapsia ja nuoria. Ja se, sekin näkyy näistä eri tutkimuksista ja raporteista, että se aikuisten malli on aika merkittävä kaiken toiminnan osalta. Se, mikä mielestäni oli myös kivaa tässä raportissa, että mä yritin listata kaikki harrastustakuuseen liittyvien toiminnat, mitä on eri kunnat käyttänyt. Ja siellä törmäsin sellaisia kuin tapahtumat, teemapäivät, leikkikoulut, lajikoulut, harrastajaryhmät, näyttelyt, taidekoulut, kurssit, kerhot, välitunnit, spontania ja omaehtoisen toiminnan mahdollistaminen. Eli koko tämä kirja on aika pitkälti jo olemassa. Mun mielestä, kun mä sitä niin kuin luin, niin mä ajattelin, että, että vau, että mitä tässäkin on, Helsingissä niin kuin melkein kaikki on olemassa. Et sitä kirjoa on, mutta jotain siellä kohtaannossa siis vielä uupuu. Mun mielestä on tärkeää, jos tätä harrastustakuuta nyt lähdetään kehittämään, että pysytään siinä, että harrastamisesta ei saisi tulla pakkoa. Ja se ei saisi olla sellaista ei-haluttu totista suorittamista. Eli Eli tämä koskee myös sitä kilpailupuolta, eli jos, jos on lapsia ja nuoria, heitä on, jotka todella haluavat kilpailla ja menestyä omassa lajissaan, niin siellä minäkin toivon myös, että se ei muutu totiseksi suorittamiseksi, vaan se on niin kuin tavoitteellista, mutta edelleen mielekästä. Ehkä tulevaisuutta ajatellen, niin mä kuitenkin vähän kyseenalaistan, että onko se nimenomaan tämä harrastustakuu, mitä me tarvitaan, jatkoa Suomen mallia kehittämisestä? Vai pitäisikö meidän niinku ehkä enemmän lähteä nyt siitä, että uudelleen ö, tunnistettaisiin ne nykyiset toiminnat, mitä meillä on? Tämä koskee ennen kaikkea kuntia, mutta tietysti kolmannen sektorinkin toimia. Ö, pitäisikö meidän luoda enemmän semmoisia onnistumisen tarinoita, tuoda esille niitä lasten ja nuorten näkökulmasta, että mikä on ollut mielekästä? Ja ehkä sellaista uudenlaista otetta kehittää saatavuuden ja ehkä saavutettavuuden näkökulmasta, kun mä ajattelen kuntia. Ehkä viimeisenä sitten mun mielestä tässä tuli niin kuin tämä hienosti nämä neljä eri osa aluetta ja niiden merkitys. Eli se tahto resurssit viestintä, koordinointi, niitä on vaikea niin kuin olla eri mieltä ja sen takia mä yhdyn niihin täysin. Mutta viimeisenä mä haluaisin laittaa kysymyksen, että pitäisikö meidän sittenkin asettaa vahvemmin ne lapset ja nuoret sekä mielekäs hyvinvointia tukeva vapaa-aika Kiitos. Kiitos kaikille puhujille ja, ja tota, kommenttipuheenvuoron käyttäjille. Mä muutamia asioita niputan tänne ei ole mikään, mikään ää, varmasti virallinen yhteenveto, mutta sellaisia asioita, mitä huomasin tässä pohtivani, niin Meillä on kuntia ja sitten meillä on kaupunkeja. Kaikissa on erilainen tilanne. Esimerkiksi kun tämä kysely pamahti Helsinkiin, se pyöri 15 eri ihmisellä, koska no, mielestäni se on positiivinen asia osittain, koska moni taho tekee harrastamista Helsingissä. Ei ole yhtä niin kuin, tapaa organisoida sitä. Niitä malleja on, on, on paljon ja, ja olen kyllä Eskon kanssa samaa mieltä siitä, että paikallisesti se toimiva, toimiva malli varmaan löytyy. No sitten toinen havainto, minkä olen ehkä tehnyt sen jälkeen, kun siirryin valtiolta kuntaan, niin ei ole sellaista maailmaa, että valtio sanoo jotain ja seuraavassa käänteessä kunnat ja kaupunkilaiset ja niin kuntalaiset alkavat toimia sen linjauksen mukaisesti. Kysymys on viestinnästä. Eli itseäni pohditutti tässä montakin kommenttia. Yksi on se, että jos ei tiedetä rahoituskanavia, joku kunta ei tiedä, mitä tietoa tästä löytyy. Joku ei tiedä, että on ollut työryhmiä. Joku ei tiedä, että on jo työkaluja tehty. Niin tässä on varmaan viestinnän paikka. Mä en tiedä, kuka siitä kopin ottaa, onko se ministeriö että voisi tehdä ihan semmoisen napakan informaatiopaketin kuntiin ja jakaa sitä aktiivisesti. Ei meillä kaikki tiedä. Mä tiedän sen, että kaikki ei tiedä, koska mä voisin sanoa melkein toisinpäin, että kukaan ei tiedä. Mä toivoisin, että se otettaisiin vakavasti. No ehkä kolmas asia, mikä on minusta tosi tärkeä, on siis uusi tapa tehdä. Ja meillähän se on, tässä on nyt helppo ehkä Helsingin edustajana sanoa, koska tämä asia on niin vahvasti meidän strategiassa, niin meillähän se on jopa niin, että itse teen siis liikkumista, mutta meillä harrastus on, on mukana ohjelmassa, eli syrjäytymisohjelmassa. Ja mä olen pitänyt sitä niin kuin äärimmäisen tärkeänä sen vuoksi, että me liikunnan ihmiset monesti, polkutallaus vai mikä se termi olikaan, niin minusta tuntuu, että ne lapset, joita me olemme yrittäneet tavoitella, niin me ei tavata niitä niillä keinoilla, mitä me ollaan tehty viimeiset 40 vuotta. Eli tässä on mukana ohjelman ihmiset paikalla, niin sieltä voi löytyä jotain uutta. Ja tota No, meillä on velvoite Katjan kanssa se, että me mietitään uudella tavalla. Me osallistetaan sellaisia ihmisiä, jotka ei ole aikaisemmin ollut harrastustoimijoita tai liikkumistoimijoita. Meidän tehtävä on hakea systeemisiä niin kuin ratkaisuja, koska se vanha malli ei, ei riitä. No sit yksi asia vielä, mikä on, jäi tässä nyt keskustelematta, mutta mä haluan sanoa sen silti. Äh, on varmaan niin, mä puhun nyt liikunnasta, niin että meillä on niin kuin mielikuvissa malli, jossa lapsi alkaa harrastaa liikuntaa. Ja kun ikää tulee lisää, niin tahti kasvaa monesti, taitotaso nousee, intensiteetti nousee, varustetaso nousee ja näin edespäin. Ja sitten tulee se murrosikä, tai itse asiassa vähän ennen sitä, eli Mikko puhuu 11 vuodesta. Ja sitten me ajatellaan jollain tavalla, että samanaikaisesti me tiedetään, että se lapsi lopettaa, koska se väsyy, se kyllästyy, se on liian kallista ja kaikki nämä. Nämä on tutkittu sata kertaa. Niin mulle on kerrottu näin, että, että me ajatellaan se liian mustavalkoisesti, että on tämä polku ja sitten on höntsä. Ja lapsi, joka osaa tehdä volt, äh, voimistelussa voltin neljä kertaa taaksepäin ympäri kerien... Ei motivoidu sellaisesta toiminnasta, että hän voisi käydä kaksi kertaa viikossa, mutta jos se vaihtoehto on se, että hän saa tehdä pehmeälle patjalle kuperkeikan, niin se ei motivoi häntä. Eli siis pointti on oikeastaan se, että niiden kahden linjan välissä voisi olla jotain, niin kuin ää, en osaa termiä sanoa, tavoitteellisempaa harrastamista. Annetaan arvo harrastamiselle. Musta tuntuu, että se vähän puuttuu. Viimeinen asia. Muistetaan vammaiset ihmiset. Mä muistan eri tutkimuksista sen, että no, se on tutkimuksellinen ongelma, että me ei aina saada heidät niin väestöotannoissa ja muissa, niin se näkökulma jää monesti piiloon ja se voi olla toimenpiteissäkin sellainen asia, jota me ei riittävästi pohdita. Eli, eli muistetaan kaikki, kaikki ihmiset. Kiitos tästä iltapäivästä. Tilaisuus on päättynyt.